Näin oikein hyvää huomenta kaikille. On keskiviikko 29. päivä toukokuuta kello tasan 9. Tervetuloa lakivaliokunnan kokoukseen ja sitten tähän julkiseen kuulemiseen. Tänään käsitellään kansalaisaloitetta 2/2024 eli kannabis lailliseksi, säännellyksi ja sitten verolle. Ja tämä verkkolähetys, mitä nyt osa siellä seuraa, niin löytyy myöhemmin tallenteena, jotta myöskin paikalla olleet pääsevät katsomaan, kuinka esiintyivät. Koska kyseessä on virallinen kokous myöskin, niin toimitetaan nimenhuuto, mutta toimitetaan se siten, että valiokuntaneuvos merkkaa paikalla olijat, joilla vissiin yhtä vaille päätösvaltaisia, jos oikein lasken, mutta kohta sekin vahvistuu. Ja asiantuntijana meillä tässä kansalaisaloitteessa on aloitteen tekijöiden puolelta Cole Thomas, Timo Larmela, Ari Siljanmaa ja sitten THL:n puolelta Sanna Kailanto, rikostarkastaja Kimmo Sainio Helsingin poliisilaitokselta ja professori Kimmo Nuotio ja professori Matti Tolvanen, joka osallistuu tilaisuuteen Teamsin välityksellä. Ja lähdetään etenemään siten, että annan aloitteen tekijöille 10 minuutin puheenvuoron, jona aikana esittelette tämän aloitteen, ja sen jälkeen muut asiantuntijat pitävät noin 5 minuutin pituisen puheenvuoron. Ja tämän jälkeen sitten meidän arvoisilla edustajilla on mahdollisuus esittää kysymyksiä meidän asiantuntijoille. Ja ymmärsin niin, että aloitteen tekijöiden puolelta Cole Thomas esittelee. Olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja, arvon kansanedustajat, vieraat ja istunnon seuraajat. Nimeni on Cole Thomas, olen tämän kansalaisaloitteen edustaja ja puheenvuoroni on valmisteltu aloitteen vireillepanijoiden sekä Suomen Kannabisyhdistys ry:n hallituslaisten kesken. Kannabis on kasvi, jonka eri lajikkeita ihmiset ovat käyttäneet ainakin 10 000 vuotta. Kun puhumme kannabiksen käytöstä päihteenä tai lääkkeenä, niin silloin puhutaan kannabiskasvin kukinnosta tai siitä valmistettavista tuotteista. Kannabis on suomalainen kasvi. Suomi kuuluu alueeseen, jolla kannabista ollaan käsitetty tuhansia vuosia sitten, ja siksi esim. Kalevalassakin oli viittauksia kannabikseen, kunnes sitä alettiin sensuroimaan 60-luvulla. Ensimmäiset todisteet kannabiksen viljelystä ovat Kiinasta 12 000 vuotta sitten, eli siis ennen esim. Vehnän kesyttämistä. Kansalaisaloite siis vaatii, että tätä ihmiskunnan ja suomalaisten vanhimpaa viljelyskasvia pitäisi saada kasvattaa ja hyödyntää järkevän sääntelyn ohjaamana. Kun valmistauduimme tähän kuulemiseen, niin otimme selvää valiokunnan jäsenten ennakkoasenteista tähän asiaan ja vastustus oli aika runsasta. Eduskunta järjesti puntaroivan demokratian kokeilun, jossa moninainen joukko Suomen kansalaisia pääsi keskustelemaan, kuulemaan asiantuntijoita ja muodostamaan mielipiteensä eri kansalaisaloitteista. Yksi merkittävimmistä tuloksista oli, että vanhin ja viisain ikäluokka muutti mielipiteitään kannabiksen laillistamisen kohdalla selkeästi eniten, ja mielipiteiden keskiarvo muuttui aloitettamme puoltavaksi. Toivomme, että kansanedustajat voivat olla yhtä avomielisiä mielipiteidensä muuttamiselle. Useat poliitikot ympäri maailmaa ovatkin muuttaneet mieltään tässä asiassa, ja tätä ovat johtaneet isot liittolaismaamme Yhdysvallat, Saksa ja Kanada. Kannabiksen kieltolaki tuotiin Suomeen Yhdysvalloista YK:n kautta presidentti Nixonin hallituksen toimesta. Nyt kun USA:n presidentti ja monet muut kutsuvat tätä epäonnistumiseksi, niin meidän kannattaa olla taas kuulolla.
Mainitaan myös, että esimerkiksi presidentti Kekkonen piti kannabiksen kieltolakia tekopyhänä ja oikeusvaltion vastaisena, ja hän oli siis presidentti, kun kannabis kriminalisoitiin Suomessa. Tässä näkyy kannabiksen laillinen tilanne tällä hetkellä ympäri maailmaa. Tämän lisäksi etenkin Euroopassa moni maa muuttaa politiikkaansa tällä hetkellä. Tšekin oikeistohallitus seuraa Saksaa ja aikoo laillistaa kannabiksen ensi vuoden alusta. Alankomaissa kannabista on voinut ostaa sallitusti kannabiskahviloista yli 50 vuotta, ja siellä on nyt Sveitsin tavoin käynnissä laillisen tuotannon ja myynnin pilotteja. Belgiassa ja Portugalissa virkamiehet suunnittelevat lain muuttamista. Tanskassa, jossa tuotetaan jo paljon kannabista lääkekäyttöön, esim. Kööpenhaminan kaupunginvaltiosto on vaatinut kannabiksen laillistamista. Eurooppalainen kannabispolitiikka tarkoittaa tällä hetkellä siis siirtymistä pois kieltolaista. Mutta miksi maailmassa ollaan lopetettu tämä Suomessa hyväksi katsottu politiikka? Ensiksi katsotaan kieltolain haittoja. Tarkkaavaisimmat huomaavat, että nämä ovat lähes samat haitat kuin mitä alkoholin kieltolaki aiheutti. Kieltolain alla kannabiksen vahvuus on noussut, kuten päihteille aina käy kieltolain aikaan. Kannabista ollaan pitkään jalostettu päihdyttävämmäksi, eli sellaiseksi, että siinä on enemmän psykoaktiivista THC-kannabinoidia ja vähemmän antipsykoottista CBD-kannabinoidia. Kun ei suorita tuotannon valvontaa, kannabikseen päätyy usein epäpuhtauksia, kuten homeita, raskasmetalleja ja hyönteismyrkkyjä. Joskus myös vaarallisia ja tappavia synteettisiä kannabinoideja myydään kannabiksena. Tämä lisää merkittävästi kannabiksen käytön haittoja terveydelle. Laittomien päihteiden kauppa on kaikista merkittävin tulonlähde järjestäytyneelle rikollisuudelle. Noin 70% EUn laittomien päihteiden takavarikoista liittyy kannabikseen, mikä kertoo, että tämä kasvi on järjestäytyneelle rikollisuudelle rahasampo. Korruptio lisääntyy, koska rikollisliigat aina investoivat rahaa poliisin ja tullin korruptoimiseen. Helsingin huumepoliisissa on myös ollut merkittävä korruptiotapaus. Kieltolaki ei lopeta tuotantoa, myyntiä tai käyttöä. Se ainoastaan pitää yllä rikollisia houkuttelevaa korkeaa hintatasoa ja antaa kilpailuiden ammattimaisille ja väkivaltaisille rikollisjengeille. Poliisin takavarikot siis lisäävät haittoja, eivät vähennä niitä. Poliisi ja oikeuslaitos hukkaavat myös valtavasti resursseja tämän kieltolain toimeenpanoon. Kannabiksen käyttö jatkuu ja lisääntyy nimenomaan kieltolain aikana, etenkin nuorten keskuudessa. Kieltolaki stigmatisoi myös kannabista lääkkeenä käyttäviä sekä vaikeuttaa reseptiä kirjoittavien lääkärien työtä ja tieteellistä tutkimusta. Yksi ehdotettu ratkaisu näihin kieltolain ongelmiin on dekriminalisointi eli käyttörangaistuksen poisto, jota tämä valiokunta on aiemmin käsitellytkin ja jota enemmistö asiantuntijoista silloin puolsi. Dekriminalisointia ollaan esitetty, koska rekisterimerkinnät voivat aloittaa syrjäytymiskierteen. Kannabiksen käyttö on yleistä kaikissa väestöryhmissä, mutta kiinni jääneet ovat useimmin nuoria, vähemmistöjä, huonompiosaisia tai sairaita. Ongelmakäyttäjille kynnys avun hakemiseen on korkea ja ihmiset ovat enemmän tekemisissä järjestäytyneen rikollisuuden kanssa. Dekriminalisoinnilla voidaan ehkäistä näitä ongelmia kannabiksen kohdalla. Muualla maailmassa tällä ollaan pyritty toki ehkäisemään ongelmia kannabista vaarallisempien aineiden kohdalla. Siksi THL onkin esittänyt kaikkien laittomien päihteiden dekriminalisointia, eikä vain kannabiksen. Tuotannon ja myynnin sääntely on kuitenkin osoittautunut parhaaksi tavaksi reagoida kannabikseen, kuten se on muihinkin yleisesti käytettyihin päihteisiin Suomessa, alkoholiin, nikotiiniin ja kofeiiniin. Vain kannabiksen sääntelyllä voimme toimeenpanna ikärajat, viedä järjestäytyneeltä rikollisuudelta valtavat tulot, luoda tuhansia työpaikkoja ja saada satojen, ehkä jopa tuhansien miljoonien eurojen verotulot ja säästöt. Voimme saada kasvua maataloussektorille. Pystymme valvomaan kannabiksen pitoisuuksia sekä epäpuhtauksia ja näin vähentää terveyshaittoja. Voimme vähentää kannabiksen tuotannon päästöjä ja muita ympäristövaikutuksia. Poliisi ja oikeuslaitos säästävät myös tarpeellisia ja niukkoja resurssejaan ja lääkärit voivat määrätä kannabista sitä lääkkeenä käyttäville potilaille helpommin. Ja lääkekäytön edistäminen onkin yksi tärkein osa tätä aloitetta. Asiaan liittyy kuitenkin yleisiä harhaluuloja. Ensinnäkin kannabiksen lääkekäyttö on jo laillista Suomessa. Poliisi toki tulkitsee kaiken kannabiksen käytön ilman reseptiä laittomaksi, vaikka sitä käytettäisiinkin lääkkeenä. Reseptejä on erittäin vaikea saada. Suomessa on yhdistyksemme tietojen mukaan alle 50 myönnettyä reseptiä, kun jos meillä olisi yhtä paljon reseptejä väestön suhteutettuna kuin Israelissa, niin niitä olisi yli 60 000. Lääkkeenä ja päihteenä käytetyn kannabiksen ainoa ero on niiden käyttötarkoitus.
Jos käytät kofeiinipitoista särkylääkettä, sitä voidaan kutsua lääkekäytöksi, mutta jos juot kahvia terveenä, niin sitä voidaan kutsua päihdekäytöksi. Euroopan parlamentti on vaatinut, että jäsenvaltiot edistävät kannabiksen lääkekäyttöä ja mahdollistavat Kela-korvattavuuden. Saksassa laillistaminen on helpottanut lääkekäyttöä ja Saksan apteekkariliitto vaati kannabista apteekkeihin myyntiin reseptivapaasti. Kansalaisaloitteemme mahdollistaisi saman Suomessa. Kannabiksen lääkinnälliset hyödyt ovat niin moninaisia, että iso osa väestöstä voi hyötyä niistä positiivisesti. Sitä voidaan käyttää ilman reseptiä moneen oireeseen, ilman vakavia sivuoireita, verrattuna erittäin moneen lääkkeeseen. Laillistamista vastaan argumentoidaan monella tavalla, jotka eivät kestä kriittistä tarkastelua. Kannabis ei aiheuta väkivaltaa, se ei ole uusi päihde, vaan yksi maailman vanhimmista. Porttihypoteesille ei ole tieteellistä pohjaa, kuten THL todisti dekriminalisointialoitteen käsittelyssä. Todisteet muualta maailmasta näyttävät, että kannabiksen käyttö ei lisäänny lasten ja nuorten keskuudessa. Sääntelyillä päinvastoin suojellaan lapsia ja nuoria. Kieltolaki ei myöskään estä käyttöä, vaan käyttö päinvastoin kasvaa, joten terveyshaitat ovat jo olemassa. Kannabis nimittäin aiheuttaa terveyshaittoja, vaikka se ei aiheuta yliannostuskuolemia. Mutta kieltolain takia ne ovat suurempia. Tämä johtuu vahvemmaksi jalostetusta kannabiksesta, jossa voi olla myös epäpuhtauksia, mutta myös riskialttiimasta käyttökulttuurista, avunsaannin vaikeutumisesta ja siitä, ettei toimeenpanna ikärajoja. Päihteitä toki säännellään siksi, että ne ovat haitallisia, ei siksi, että ne olisivat haitattomia. Puhutaan vielä psykooseista. Tutkimuskirjallisuus on ristiriitaista kannabiksen ja psykoosien yhteydestä. Monet tutkimukset kuitenkin viittaavat siihen, että kannabiksen käyttö voi edistää psykoosin puhkeamista heillä, joilla on siihen geneettinen alttius. Tämä on toki ongelma jo nytkin, ja vain sääntelyllä voimme minimoida tätäkin haittaa. Vaikka valiokunnan jäsenet ovat vaalikampanjoissaan vastustaneet kannabiksen laillistamista, niin pyydämme, että lähestytte tätä asiaa kuitenkin avoimin mielin. Entä jos Joe Biden, Karl Lauterbach, Justin Trudeau ja Urho Kaleva Kekkonen ovatkin oikeassa? Entä jos kannabiksen sääntely vähentää kannabiksen haittoja yksilöille ja yhteiskunnalle sekä voi tuoda meille satojen miljoonien eurojen positiivisen talousvaikutuksen? Eikö se silloin kannattaisi toteuttaa? Ja viimeiseksi olemme kirjoittaneet kysymyksiä muille kansalaisaloitteen prosessissa kuultaville. Tämä ei välttämättä ole tavallinen toimintatapa tässä prosessissa, mutta tämä on monimutkainen kokonaisuus, jossa pitää tietää paljon, että osaa kysyä hyviä kysymyksiä. Toivomme, että näistä voi olla teille jotain hyötyä. Ja tässä vielä aloitteen teksti. Kiitos oikein paljon. Kiitos itsellesi, Cole Thomas ja muut aloitteen tekijät. Ja nyt ennen kuin mennään eteenpäin näissä asiantuntijalausunnoissa, niin todetaan kaksi asiaa tämän ensimmäisen esittelyn aikana, niin päätösvalta saavutettiin. Eli nyt on riittävä määrä kansanedustajia paikalla ja todetaan myöskin, että tämän julkisen kuulemisen nämä valiokunnan saamat asiakirjat niin ovat sitten julkisia myös tämän jälkeen. Ja nyt nämä on virallisesti todettu ja mennään eteenpäin. Erityisasiantuntija Sanna Kailanto, THL, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, arvoisat valiokunnan jäsenet sekä muut kuulijat. THL kiittää mahdollisuudesta antaa asiantuntijalausunto ja tulla kuulluksi kyseessä olevasta kansalaisaloitteesta. Kannabis siis on Suomessa yleisimmin kokeiltu ja käytetty huume. Ja kannabista kokeilleiden osuus on viisinkertaistunut vuoden 1992 ensimmäisestä kyselystä nyt 29% vuonna 2022. Myös huumeiden käyttöön liittyvät asenteet ovat tänä aikana lieventyneet. Viimeisimmässä huumekyselyssä peräti vajaa 1/3 oli sitä mieltä, että huumeita voi käyttää kohtuullisesti siten, ettei niistä aiheudu ongelmia, kun vastaava osuus vuonna 2010 oli 15%.
Kannabiksen ja muiden huumeiden välille tehdään kuitenkin eroja. Muiden huumeiden kuin kannabiksen käytön riskeihin suhtaudutaan edelleen pääosin hyvin kriittisesti. Ja ensimmäistä kertaa kyselyn historian aikana vastaajat olivat sitä mieltä, että jos juo humalaan ainakin kerran viikossa, sillä on suuremmat terveydelliset riskit kuin kannabiksen säännöllisellä käytöllä. Mielipiteet siitä, pitäisikö huumeiden käytöstä rangaista, niin siitä huolimatta, että riskikäsitykset ovat lieventyneet, yhä 70% väestöstä on sitä mieltä, että huumeiden käytöstä tulisi rangaista ainakin jollakin tavalla. Kuitenkin, mikäli kyse on pelkästään kannabiksen käytöstä, enää 47% kannattaa rangaistuksia. Kannabiksen asema lainsäädännössä vaihtelee maittain. Suurimmassa osassa maailmaa kannabis on luokiteltu YK:n yleissopimusten mukaan huumeeksi ja sen myynti ja jakelu ovat kiellettyjä. Kuitenkin muun muassa Yhdysvaltojen useat osavaltiot, Uruguay ja Kanada ovat luoneet kannabiksen lailliset markkinat. EU-lakien mukaan niin ikään kannabis on huume eikä sen myynti ole sallittua. Se, onko käyttö tai hallussapito henkilökohtaiseen käyttöön rangaistavaa, vaihtelee maittain. Viime vuosina myös useassa Euroopan maassa on tapahtunut poliittisia muutoksia koskien kannabiksen asemaa, niin kuin kuulimme edellisessä esityksessä. Alankomaissa ei yleisestä luulosta huolimatta ole laillista myydä kannabistuotteita, mutta käytännössä se on mahdollista tätä varten perustetuissa kahviloissa. Nyt Alankomaiden hallitus on päättänyt käynnistää rajatun kokeilun laillisesta tuotannosta näihin kahviloihin. Myös 5 kasvin kasvatus omaan käyttöön tietyn rajoituksin on siellä sallittu. Maltasta tuli ensimmäinen Euroopan maa, joka hyväksyi kansallisesti kannabiksen rajoitetun yhteiskasvatuksen, eli niin sanotut kannabisklubit, jossa voi ulkoistaa henkilökohtaisen kasvatuksen tällaisen yhdistyksen tehtäväksi. Saksan hallitus on puolestaan vahvistanut 2-vaiheisen kannabispolitiikkansa muutoksen. Ensimmäisessä vaiheessa sallitaan rajoitettu käyttö, kotikasvatus ja yhteiskasvatus. Toisessa vaiheessa Saksa on käynnistämässä rajattua kokeilua ja tutkimusta kannabiksen laillisen jakelun vaikutuksista. Saksa luopui toistaiseksi alkuperäisestä koko maata koskevasta kansallisesta laillistamisestaan, koska sen todettiin olevan vastoin EU-lainsäädäntöä. Tutkimusta EU-lainsäädäntö ei kiellä. Myös Luxemburg on tehnyt päätöksen sallia kannabiksen kasvattamisen omaan käyttöön ja dekriminalisoida pienten määrien hallussapidon. Myöhemmin myös Luxemburgilla on tarkoitus aloittaa kokeiluja ja tutkimusta laillisesta jakelusta joillakin alueillaan. THL on aloitteen tekijöiden kanssa samaa mieltä siitä, että keskustelua huumausainepolitiikasta on aina hyvä käydä. Myös nykyisen huumausainepolitiikan arvioiminen aina tasaisin väliajoin on suositeltavaa. Myös se, että Suomen lainsäädännössä määritettäisiin päihdyttävän kannabiksen ja ei-päihdyttävän kannabiksen eli hampun ero selkeästi, jotta hamppua kasvattavat maatalousyrittäjät voivat toimia alallaan, on kannatettavaa. THL ei kannata kuitenkaan kannabiksen laillistamista tai kotikasvatuksen sallimista. Vaikka kannabis on useilla mittareilla vähemmän haitallinen kuin monet muut päihdyttävät aineet, se joillakin henkilöillä aiheuttaa riippuvuutta ja sen käytöstä voi koitua haittaa. On tutkimusnäyttöä, joissa kannabiksen on todettu aiheuttavan psykooseja, ja jopa 1/3 psykoosiin sairastuneista sairastuu myöhemmin skitsofreniaan. Haitat liittyvät erityisesti runsaaseen käyttöön, joka tapahtuu nuoruusiällä. Silloin kannabis voi vaikuttaa haitallisesti aivojen kehitykseen, mielenterveyteen ja kognitiiviseen suoriutumiseen. Aloitteessa kannabista verrataan alkoholin ja tupakan aiheuttamiin haittoihin ja todetaan, että tupakka ja alkoholi ovat huomattavasti kannabista suurempi rasite. THL tuo esille, että eri päihteiden aiheuttamien haittojen välistä vertailua vaikeuttaa muun muassa se, ettei kannabiksen käyttö tutkimusten mukaan tule alkoholin tilalle, vaan sen rinnalle. Alkoholia käyttää myös huomattava osa väestöstä, jolloin on selvää, että siitä myös aiheutuu huomattavasti enemmän haittoja. Mitä tiedämme kannabiksen käytön kehityksestä sen myynnin laillistaneissa maissa? Laajan kirjallisuusselvityksen mukaan 71% tutkimuksista näytti, että kannabiksen käyttö on lisääntynyt laillistamisen jälkeen. 29% tutkimuksista viittasi siihen, ettei muutosta ole tapahtunut. Yksikään tutkimus ei viittaa kannabiksen käytön vähenemiseen. Voidaan varovaisesti päätellä, että laillistaminen on lisännyt aikuisten nimenomaan uusien käyttäjien määrää.
Kannabista jo aikaisemmin käyttävillä aikuisilla kannabiksen laillistaminen ei ole näyttänyt vaikuttavan käyttötiheyteen. Alaikäiset nuoret ovat raportoineet, että laillistaminen on helpottanut kannabiksen saantia. Kannabiksen käyttö alaikäisillä ei kuitenkaan ole merkittävästi lisääntynyt näissä maissa. Entä terveydelliset ja sosiaaliset vaikutukset laillistamisen jälkeen? On raportoitu kannabikseen liittyvien ongelmien vuoksi tapahtuneiden sairaalahoitojen vähäistä lisääntymistä, aikuisten myrkytysten määrän lisääntymistä. Kirjallisuus laillistamisen vaikutuksista psykoosiin tai skitsofreniaan sairastumiseen on puolestaan ristiriitaista. Olemassa oleva tutkimus on melko suppeasti keskittynyt tarkastelemaan lähinnä käytön yleisyyttä ja terveydellisiä vaikutuksia, vaikka kannabiksen käytön tiedetään olevan yhteydessä myös sosiaaliseen eristäytymiseen, koulunkäynnin ja työelämän ulkopuolelle jäämiseen sekä muihin sosiaalisiin haasteisiin. Laillistamisen sosiaalisista vaikutuksista tarvittaisiinkin huomattavasti paljon enemmän tutkimusta. Toinen keskeinen aloitteen sisältö kannabiksen käytön laillistamisen lisäksi on kotikasvattamisen salliminen. Tässä erityistä huolta THL:ssä herättää lasten ja alaikäisten nuorten suojeleminen. Aloite ei tuo esille, miten muun muassa kotikasvatusta rajoitettaisiin tai valvottaisiin kotitalouksissa, joissa on alaikäisiä lapsia. Aloitteessa viitataan myös kannabiksen lääkkeelliseen käyttöön. THL haluaa tuoda esille, ettei päihtymystarkoitukseen tarkoitetun kannabiksen vapauttamisella sääntelystä ole suoria vaikutuksia kannabispohjaisten lääkkeiden määräämiseen. Suomessa on EU-tasoinen lääkejärjestelmä, jossa laajat kliiniset tutkimukset läpikäyneet ja myyntiluvan saaneet lääkevalmisteet saavat myyntiluvan. Tämän jälkeen lääkärit saavat määrätä niitä niihin sairauksiin, joihin myyntilupa on myönnetty. Se, että kannabiksen päihdekäyttö sallitaan, ei tule muuttamaan virallista lääkkeiden määräämistä tai kauppaa. Itselääkintä on eri asia, eikä se liity viralliseen lääkejärjestelmään. Stigman vaikutusta kannabispohjaisten lääkkeiden määräämiseen silloin, kun siihen on selvät indikaatiot, on mahdotonta arvioida. Lopuksi THL haluaa korostaa, että yleinen päihdepolitiikassa käytetty tutkimushavainto on, että saatavuus lisää käyttöä ja käytön lisääntyminen lisää haittoja kokonaiskulutusmallin mukaisesti. Toisaalta dekriminalisaation erilaiset mallit, joissa huumeiden tuotanto pysyy yhä laittomana, mutta itse käyttö eivät välttämättä johda käytön lisääntymiseen, koska laillista tuotantoa ei ole. Aloitteessa olevassa mallissa, jossa kannabiksen kasvatus omaan käyttöön sekä lailliset markkinat sallittaisiin, markkinoiden kasvu voisi johtaa kulutuksen ja haittojen kasvuun väestötasolla. Kiitos. Kiitokset Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselle, Sanna Kailanto. Ja sitten seuraavaksi rikostarkastaja Kimmo Sainio Helsingin poliisilaitoksesta. Tervetuloa. Arvoisa puheenjohtaja, arvoisat lakivaliokunnan jäsenet, kiitos kutsusta tilaisuuteen. Olen rikostarkastaja Kimmo Sainio, toimin Helsingin poliisilaitoksella järjestäytyneen rikollisuuden, ammattimaisen rikollisuuden tutkintatoiminnon johtajana ja tosiaan tutkinut järjestäytyneen rikollisuutta useamman vuoden virkaurallani. Poliisilaitos katsoo, että ei ole tarvetta muuttaa nykyistä sääntelymallia. Poliisilaitos katsoo, että huumausaineisiin liittyvät toimenpiteiden ensisijainen tavoitteena tulee olla huumausaineen maahantuonnin, levittämisen ja käytön ennaltaestäminen ja vähentäminen sekä päihderiippuvaisten henkilöiden hoitoonohjauksen tehostaminen ja hoitoonpääsyn helpottaminen. Poliisilaitoksen näkemyksen mukaan toteutuessaan kannabisaloite tulisi lisäämään kannabiksen käyttöä ja laajentamaan käyttäjäpiiriä ainakin yleisen hyväksyttävyyden ja tarjonnan lisääntymisen johdosta. Ja tämä käyttäjäpiirin laajentamisessa huomioitavaa on se, että todennäköisesti päätyisi myös entistä nuorempien henkilöiden käyttöön ja sitä kautta markkinan kasvuun. Ja tällä tavalla voidaan todeta, että jos markkina kasvaa, niin myöskin huumausaineen maahantuonti ja järjestäytynyt rikollisuus tulee todennäköisesti kasvamaan. Huumausaineen käyttö yleisellä tasolla alentaa rikoksentekokynnystä, lisää riskiä päätyä rikoksen uhriksi. Ja siihen huumausainerikollisuuteen kytkeytyy muun rikollisuuden lisäksi myös väkivalta, omaisuus- ja ampuma-aserikoksia, mitkä on hyvin yleisiä, varsinkin järjestäytyneen rikollisuuden tutkinnoissa. Lisäksi myös järjestyshäiriöt ja yhteiskunnalliset haitat todennäköisesti sekä terveys- ja sosiaaliset haitat tulisi kasvamaan tämän lakialoitteen myötä. Ja toisin kuin aloitteessa on esitetty, niin poliisilaitos katsoo, että lakialoite ei toteutuessaan johtaisi järjestäytyneen rikollisuuden heikentämiseen, vaan päinvastoin loisi uusia mahdollisuuksia ja markkinan kasvaessa myös toisi todennäköisesti lisää järjestäytyntä rikollisuutta myöskin Suomen markkinoille. Ja
huomioitavaksi se, että järjestäytynyt rikollisuus on vahvassa asemassa tällä hetkellä nimenomaan marihuonaa ja hassiksen maahantuonnissa, ja mikään maahantuontiorganisaatio ei itsessään tuo pelkästään marihuonaa maahan, vaan se liittyy aina kaikkiin huumausaineisiin niin kuin kerralla. Ja sitten taas mitä tulee väitteeseen siitä, että poliisi käyttää mittavasti resursseja tämän kannabisongelman ratkomiseen, niin se ei pidä paikkaansa, vaan huumausainerikollisuus on piilorikollisuutta, joka tulee pääsääntöisesti vastaan muiden tehtävien yhteydessä. Ja yleensä tämmöinen muu tehtävä on joku häiriökäyttäytyminen tai muu rikos, minkä yhteydessä sitten selviää sitten, että kyseessä on myöskin huumausainerikos. Ja kannabiksen osalta yleensä tämmöiset tehtävät on tämmöisiä kotikasvatustehtäviä, missä henkilö kasvattaa omaan käyttöönsä omassa asunnossaan huumausainetta, jolloin sitä tulee hajuhaittoja. Pahimmillaan siellä tulee vesivahinkoja, koska siihen käytetään huomattava määrä vettä ja muita riskejä. Näiden tehtävien yhteydessä sitten paljastuu kotikasvatusta ja muuta. Eli tavallaan poliisi ei käytä resursseja siihen, että me aktiivisesti etsittäisiin kasvattajia, vaan ne tulee muiden tehtävien yhteydessä vastaan. Ja näin ollen niin katsotaan myöskin, että tämä lakialoite ei tulisi muuttamaan poliisin resurssien käyttöä, vaan todennäköisesti myös tulisi lisäämään meidän tehtäviä johtuen huumausainerikollisuuteen yleisesti liittyvistä muista haitoista ja yleisen järjestyksen ja turvallisuuden heikentymisestä. Ja edelleen on huomattava, että nykyinen sääntelymalli mahdollistaa sen, että kannabikseen liittyvien rikostutkintojen kautta voidaan päästä laajempien huumausaineen levitys- ja maahantuontiorganisaation jäljille ja selvittää yleensä järjestäytyneeseen rikollisuuteen kytkeytyviä rikoskokonaisuuksia. Eli kannabis on isossa roolissa nimenomaan maahantuontiorganisaatiossa, jota kautta me päästään kiinni sitten suurempiin kokonaisuuksiin. Ja sitä kautta katsotaan, että toteutuessaan tällä lakialoite heikentäisi poliisin mahdollisuuksia rikosten selvittämiseen ja vakavien rikosten sekä järjestäytyneen rikollisuuden torjumiseen. Ja edellä mainittujen seikkojen perusteella poliisilaitoksen kantaa lakialoitteeseen on kielteinen. Kiitos. Kiitokset Kimmo Sainio, Helsingin poliisilaitos. Ja seuraavaksi siirrytään sitten professori Kimmo Nuotion esitelmään. Olkaa hyvä. Lähetystä seuraavat. Tosiaan pidän tätä tavattoman kiinnostavana aloitteena just sen takia, että tämä niin kuin vaatii tavallaan ihan toisenlaista arviointia kuin tämä edellinen kannabisaloite, joka joku vuosi sitten oli, jossa esitettiin tätä dekriminalisointia ja josta silloin ensimmäisen kerran lakivaliokunta perehtyi tähän kysymykseen ja sai paljon tietoa. Eli tässä niin kuin todella haetaan sitä, että tämä koko kannabis niin kuin siirretään, ruvetaan käsittelemään sitä juuri tämmöisenä päihteenä, jota sitten, jonka valmistusta ja jakelua säännellään. Mulla on tuossa vähän tarkemmin tässä kirjallisesti, että nyt 5 minuutissa en pysty tätä kaikkea esittämään, mutta jos mä ihan tiivistän sen, niin itse jotenkin näen, että ensinnäkin että tulevaisuus on kuitenkin se, että tämä tulee laillistumaan Euroopassa. Että me ollaan selvästi menossa sitä kohti. Eli tämä tavallaan tähän kieltoon ja kriminalisointeihin perustuva systeemi, niin se on luonut semmoisen rahantekokoneen järjestäytyneelle rikollisuudelle, ja lisäksi tavallaan tämä on niin kuin suhteellisuusperiaatteen vastasta tämä käyttäjien kontrolli, se on kohtuutonta, että tälle olisi niin kuin jotain pakko tehdä joka tapauksessa. Ja nyt sitten eri maissa on ollut vähän erilaisia reittejä tavallaan, miten on mennyt. Jos mä ihan jotenkin itse näen, mitä mä oon ymmärtänyt, niin tosiaan yksi kysymys on ollut, että tässä on tavallaan tämä lääkekäyttö on ollut semmoinen, että se on ollut ihan niin kuin ihmisoikeuskysymys, ja siitä osin ihan ihmisoikeustuomioistuimen oikeuskäytäntö on niin kuin pakottanut valtioita löysentämään sitä kontrollia ja varmistamaan, että tämä kivun lievitys tietyissä tapauksissa, niin siihen saadaan tätä apua. Meillä ehkä tämä kriminalisointi on tosiaan estänyt senkin puolen niin tehokkaasti kuin mitä en tiennytkään tätä aikaisemmin, että meillä ei juuri näitä reseptejä olisi kirjoitettu. Mutta tosiaan mä olin itse vierailuna professorina Kanadassa just silloin, kun he toteutti tämän kyseisen uudistuksen, niin tavallaan se on ehkä just semmoinen malli tavallaan, mikä tässä on ollut näillä aloitteen tekijöillä takana. Ja juuri tänä keväänä tuli ensimmäisiä arvioita siitä, että mitä siellä Kanadassa on tapahtunut. Eli ekanakin se, että siellä ei ollut tämä alaikäisten, sehän ei tietysti ole niin kuin alaikäisille
sallittu ja myytävä huume, vaan siellä on tämmöiset valtiolliset pienet liikkeet, joista sitten voi saada semmoista teollisesti tuotettua ja tavallaan kai ilmeisesti aika mietoa kannabista juuri. Niin tiedot on se, että se koko väestötasolla niin on ollut pieni nousu ainakin alkuun siinä käytössä, mutta juuri alaikäisten osalta se oli se, mitä siellä kai erityisesti pelättiin ja mitä Suomessakin on pelätty, niin tämmöistä nousua ei ole ollut nähtävissä. No tosiaan itse niin kuin tosiaan rikosoikeuden tutkijana voi sanoa, että meillä on ollut 200 vuotta niin kuin Saksa on vähän ollut semmoinen mallimaa monessa asiassa ja Saksassa tosiaan niin on valtiosääntöoikeudellisella perusteella jo aikaisemmin rajoitettu just tätä kannabiskäyttäjien kontrollia ja on monen kertaan keskusteltu tästä kannabiksen sääntelyn kysymyksistä ja nyt Saksa pyrkii tähän laillistamiseen. Mutta siinä tuli tosiaan vastaan näitä EU-oikeudellisia kysymyksiä. Eli Euroopan komissio katsoo, että tämä huumausainepuitepäätösdirektiivi, mitä siellä on, niin ei niin kuin salli just tätä kaupan vapauttamista tämmöisen sääntelyn kautta. Mutta että Saksa toteutti sen ensimmäisen vaiheen, joka tuli nyt juuri huhtikuun alusta voimaan, ja siinä on sitten juuri niin kuin tässä jo esitettiin, niin siinä on tämä kotikasvatus esimerkiksi tuli nyt sitä kautta sallituksi. Et jos mä niin kuin tiivistän tätä, mulla on tuossa tarkemmin kirjallisesti, mutta mä sanoisin, että tässä on niin kuin, tavallaan pitää tehdä tämmöistä laajaa niin kuin yhteiskuntapoliittista hyöty-haitta-vertailua näiden kahden sääntelymallin välillä. Toinen tämä kieltolakityyppinen malli, joka meillä on nyt voimassa, joka painaa tämän sinne laittomille markkinoille ja joka ei ole pystynyt estämään sitä käytön nousua. Minusta nuo on aivan järkyttäviä lukemia, jos me sanotaan, että 20% ihmisistä käyttää säännöllisesti kannabista. Eli se sääntely taas toisi juuri esimerkiksi sen, että me voitaisiin ajatella niin kuin vaikka tupakassa, että me voidaan lähteä sitten sen sääntelyn kautta ehkäisemään niitä haittoja ja pyrkimään siihen, että me saadaan painettua sitä käyttöä alas. Eli kysymys tästä laillistamisesta ei ole se, että me niin kuin lähdetään suosimaan tämän huumeen käyttöä, vaan enemmänkin se, että tämä vaihtoehto tuottaa niin paljon ongelmia. Ja kyllä mä näkisin, että tämä olisi aika merkittävä keino meillä nimenomaan vastustaa todellisuudessa järjestäytyneen rikollisuuden toimintaa, siis tämä hallittu laillistaminen jossain muodossa. Eli nyt me tosiaan niin kuin tällä tavalla luodaan tavattoman kannattavat markkinat Eurooppaan. Mä näkisin, että jos Suomi olisi tässä jollakin tavalla vähän niin kuin seuraisi tätä Saksan linjaa, niin me voitaisiin olla sitten Euroopassa vähän niin kuin siinä samassa linjassa, että me voitaisiin keskustella näistä uusista säännöistä ja seurata sitä, että miten tämä laillistaminen sitten tulee Euroopassa mahdolliseksi. Mutta niin kuin sanottu, niin se, että Saksa ei ole mikään kovin radikaali maa ja Saksan mallin seuraaminen yleensä on monissa asioissa aika viisasta. Mutta mä pidän tavattoman tärkeänä, että tämmöinen keskustelu meillä nyt käynnistyy ja meidän pitäisi rohkeasti pohtia näitä hyöty-haitta-kysymyksiä. Itse mä pidän näitä suonen sisäisten huumeiden käyttäjien asemaan liittyviä asioita vieläkin kriittisempiä ja semmoisia, joihin pitäisi reagoida paljon nopeammin ja joissa nyt on esimerkiksi tämä käyttöhuone kansalaisaloite on jo eduskunnan käsittelyssä. Tässä on tässä huumepolitiikassa useita kysymyksiä. Me tarvittaisiin jotenkin viisasta kokonaisarviota. Että esimerkiksi vaikkapa tässä tämä THL:n esittämä niin kuin faktat tavallaan kaikki toimii ihan hyvin, mutta mä katson, että meidän pitää katsoa sitä myöskin sieltä rikosoikeuden ja kriminaalipolitiikan puolelta, niitä kontrollin vaikutuksia, haittoja, kustannuksia. Et esimerkiksi juuri vaikkapa mietitään tätä Norjan uudistusta, joka ei nyt sinänsä ole kovin suurelta osin toteutunut, tämä RUS-reform, niin kyllä siinä on ollut se tarkoitus, että meidän pitää merkittävästi siirtää painopistettä kontrollista sinne sosiaali- ja terveydenhuollon puolelle. Ja tältä osin niin on tärkeää, että me pystytään näkemään tällainen, niin kuin sanotaanko eri ministeriöiden silmin yhdessä tai näiden eri hallinnonalojen niin kuin silmin tätä. Ja pidän hirveän tärkeänä, että tämmöinen
keskustelu nyt lähtee käyntiin. Eli mun oma näkemys on se, että nämä asiat tulee joka tapauksessa. Kysymys on siitä tahdista, vauhdista, kuinka nopeasti me näitä kohdataan, mutta se, että vaikuttaa siltä, että Suomen tilanne ei millään tavalla ole erityisen paljon parempi kuin näissä muissa maissa, jotka on jo liikkeellä. Kiitos. Kiitos paljon, professori Nuotio. Sitten seuraava professori Matti Tolvanen Teamsin kautta Joensuusta ilmestyy linjoille. Hyvää päivää kaikille ja kiitoksia, että pääsin osallistumaan tällä tavalla etänä. Tässä säästää merkittävästi työaikaa, jota suuresti kyllä arvostan. Nämä emerituksena vaan kiireet lisääntyy. Niin, arvoisat valiokunnan jäsenet ja arvoisat kaikki muutkin kuulolla olevat, olen ihan samaa mieltä arvostetun kollegan Nuotion kanssa siitä, että oli mielenkiintoista lukea tätä aloitteen tekstiä ihan riippumatta siitä, mikä on sitten lukemisen lopputulos. Tässä aloitteessa on esitetty aika laajasti perusteita sille kannabiksen laillistamiselle, mutta yhtä lailla voidaan myöskin esittää perusteltuja kannanottoja sitä vastaan, eli puoltaa tätä nykyistä sääntelyä, jossa kannabiksen myyminen on laitonta. Siitähän tuossa kuulimme varsin kattavan esityksen THL:n puolelta. Korostan sitä, että ratkaisu laillistamisen puolesta tai sitä vastaan on poliittinen. Ehdotonta juridista estettä, siis perustuslaillista tai ihmisoikeuspuolelta tulevaa estettä, ei ole sen paremmin nykytilan voimassa pitämiselle kuin sen muuttamisellekaan. Näin ollen tätä kysymystä ei ratkaista pääasiassa juridiikalla, vaan yhteiskuntapoliittisella ja terveyspoliittisella arvottamisella. Tätä minä pidän selkeänä perusasetelmana. Kysymys on siis siitä, että missä määrin markkinoille on syytä päästää laillisesti lisää aineita, joilla ihminen voi sekoittaa tai turruttaa tai juntansa. Ja tässä tämä aloite vain kannabista, minä näen senkin ongelmallisena, minkä takia sitten ei sallita doping-aineiden tai nuuskan myyntiä. Yhtä lailla niitäkin käytetään, eikä niissäkään myyntikiellot ole estäneet niiden käyttöä. Doping-aineita käytetään varsin laajasti kuntosaleilla ja nuuskaakin tuodaan myyntikielosta huolimatta suuria määriä ja sitä laittomasti Suomessa myydään. Eli tässä pointtini on se, että kannabiksen laillistamista ei tulisi tarkastella ihan erillisenä kysymyksenä, vaan niin, että käytäisiin perusteellinen juridinen ja poliittinen keskustelu siitä, mitä ylipäätään markkinoilla saa laillisesti myydä ja mitä ei. Olen pitänyt pitkän aikaa ja pidän edelleen hämmentävänä sitä, että vaaditaan kannabiksen pääsyä laillisille markkinoille samaan aikaan, kun kaikin varsin ankarankin lainsäädännöllisin toimin pyritään siihen, että tupakoiminen loppuisi kokonaan. En missään nimessä kannata tupakointia, kun en ole itsekään sitä koskaan tehnyt. Lääkekannabis on eri asia. Jos siinä on ongelmia, eli että potilaat eivät saa tarvitsemansa hoitoa, niin siinä on sitten todellakin aihetta kyllä arvioida sitä, että pitäisikö muuttaa lainsäädäntöä sillä tavalla, että entistä enemmän voitaisiin määrätä kannabista lääkkeenä. No, tässä on laillistamisen hyötyä lähinnä tuotu esille tässä aloitteessa. No, toki jonkin verran myöskin vasta-argumentteja. On selvää tietysti, että verotuloja laillisesta kaupasta tulisi. Mutta tupakan puolellahan taas verotuksella on pyritty vähentämään tai rajoittamaan tupakointia ja kokonaan se suorastaan lopettamaan. Ei siinä ole ollut pointtina tai tavoitteena verotulojen kasvattaminen. Ja olen havainnut poliittisella puolella vaatimuksia jopa siitä, että tupakan markkinointi ja myyminen pitäisi kieltää kokonaan, mikä saattaisi kyllä olla ihan perusteltuakin. Ja taas maataloustuotannon suuntaamista hampuviljelyyn en pidä kovin hyvänä ratkaisuna. Totta on, että kieltolaki ei ole alkoholin osalta toiminut, mutta tupakan puolella näyttää toimivankin, eli asteittainen myynnin ja markkinoinnin rajoittaminen onkin johtanut siihen, että tällä hetkellä ehkä 10% väestöstä säännöllisesti tupakoi,
kun se oli vielä muutama vuosikymmen sitten, tuo prosenttiluku oli useissa kymmenissä. No, onko tälle sitten vaihtoehtoja kannabiksen laillistamiselle? On toki. Olen samaa mieltä Kimmo Nuotion kanssa siitä, että huumausaineiden oman käytön rangaistavuus on erittäin ongelmallinen kriminalisointiperiaatteiden näkökulmasta, koska itsensä vaarantamisen ei tulisi olla lähtökohtaisesti rikosvastuun perusteella. Toki meillä esimerkkejä on siitä, että esimerkiksi turvalaitteiden käytön laiminlyönti on rangaistavaa, toki lievästi, eli suojakypärän ja turvavyön käyttöpakkohan on tyypillisiä esimerkkejä siitä, joista tämmöistä kriminalisointia on käytetty, koska on havaittu, että se on tehokas. Meillä ei vieläkään toimenpiteistä luopumista riittävästi käytetä oman käytön suhteen. Ja tässähän voisi lakia muuttaa niin, että laissa selkeästi säädettäisiin poikkeukseksi rankaiseminen, eli säädettäisiin niin, että omasta käytöstä ei rangaista, ellei oman käyttöön liity perusteita, jotka antaisivat aihearvioida tapausta tavanomaista käyttötilannetta moitittavampana. Toinen vaihtoehto on luopua käytön rangaistavuudesta kokonaan, jolloin se tulisi koskea tietysti kaikkia huumausaineita. Näinhän doping-aineiden osalta on menetelty. Minä en ole sinänsä ollut mitenkään kovin varaukseton kannattaja, siis tämän käytön dekriminalisoinnin, mutta tuohon poliisin puolellahan tätä, niin kuin taas kuulimme Kimmo Sainionkin esityksestä, niin on perusteltu sille, että tällä päästään myyntiketjujen jäljille. Ehkä parempi tilanne olisi se, että käyttäjä kuultaisiin todistajina. Silloinhan heillä olisi totuudessa pysymysvelvollisuus siitä, keneltä he ovat aineen ostaneet. Oman käytön rangaistavuudesta luopuminen poistaisi myöskin nämä rekisterimerkinnöistä johtuvat haitat. Eli jos käyttäjä olisi rangaistava, niin ei tulisi myöskään sitten poliisin rekisterin merkintää käytöstä. Olen samaa mieltä muutaman tässä jo kuullun kanssa siitä, että oman käytön kriminalisointia olisi syytä arvioida moniammatillisessa työryhmässä, jossa tulisi sitten arvioida sitä, että onko oman käytön rangaistavuudesta luopuminen tässä vaiheessa riittävä poliittinen askel, vai pitäisikö mennä vielä laajemmin myynnin asteittaisen vapautumisen suuntaan, jonka kannattaja siis en ole, mikä lienee ilmennyt tästä minun puheenvuorostanikin. On myös syytä korostaa, että huumausaineiden myynnin laillistamisesta saadut kokemukset ovat vielä varsin lyhytaikaisia ja taitapa olla niin, että USA:ssa jotkut osavaltiot ovat ottamassa pikkasen pakkiakin tässä suhteessa. Tässä lyhykäisyydessä ja koottuna oma näkemykseni asiasta. Kiitoksia huomiostanne. Kiitokset professori Tolvanen sinne Joensuuhun. Ja nyt avaan keskustelun aiheesta sillä tavoin, että paikalla olevat valiokunnan jäsenet ja valiokuntaneuvokset saavat halutessaan esittää kysymyksiä asiantuntijoille. Toimittajat joutuvat vielä hetken aikaa odottamaan, että pääsette sitten tilaisuuden jälkeen haastattelemaan, ja myöskään asiantuntijat keskenään, että keskustelua ei sallita. Nyt on monta kättä ylhäällä ollut, ja täällä on Gebhard, Koskela, Peltonen, sitten otetaan Lehtinen, Vigelius ja sitten Keto-Huovinen. Joo, oliko muita? Joo, Gebhard aloittaa. Kiitos allekirjoittaneen puolesta kaikille asiantuntijoille. Itseäni jäi mietityttämään toi aika nopeasti läpikäyty Saksan esimerkki ja erityisesti se EU-sääntelyn vaikutus siihen, mikä Saksassa on ollut mahdollista, johon viitattiin sekä professori Nuotion että THL:n esityksessä, niin haluaisin kuulla siitä vähän tarkemmin, että mikä tarkalleen ottaen on Saksassa katsottu olevan EU-lainsäädännön mukaan ongelmallista tai mikä siinä hankkeessa, ja sitten miten EU-lainsäädäntö suhtautuu tähän nyt käsittelyssä olevaan aloitteeseen. Ja sitten lisäksi haluaisin THL:ltä kysyä, että minkä takia lääkekannabiksen saatavuus on todettu niin hankalaksi Suomessa tässä useassa puheenvuorossa. Koskela. Kiitos puheenjohtaja ja kiitos myös minun puolestani aloitteen tekijöille ja asiantuntijoille. Haluan kiittää aloitteen tekijöitä siitä, että avaatte tämän keskustelun. On tärkeää, että Suomessa keskustellaan huumausainepolitiikasta mahdollisimman laajasti ja tämä varmasti sitä keskustelua laajentaa. Minulla on muutama kysymys. Ensimmäinen koskee
ikään kuin tällaista niin kuin huumauspolitiikan laajempaa perspektiiviä, kun minä ajattelen niin, että huumausainepolitiikassa pitäisi aina olla tavoitteena kuitenkin haittojen vähentyminen, ja tässä aloitteessakin on sellaisia identifioitu, mutta jään pohtimaan sitä, että ketkä kannabista tällä hetkellä käyttävät, kun minun käsitykseni on se, että jos me katsotaan huumeiden käyttäjiä isompana joukkona tai ylipäänsä päihteiden käyttöä, niin kannabiksen käyttäjät erottuu sieltä ehkä vähän tämmöisenä, jos nyt sallitte ilmaisun, keskiluokkaisena porukkana, kun sitten taas ne kaikkein marginalisoiduimmat huumeiden käyttäjät ovat niitä, jotka käyttävät vaikka suonen sisäisesti huumeita tai kaikista vahvimpia ja kovimpia huumeita, niin kysyisin asiantuntijoilta, että voiko tämä aloite vastata näiden jälkimmäisten kuvaamieni ihmisten tilanteeseen sen parantumisena tai huonontumisena, eli kun puhutaan näistä kaikkein marginalisoiduimmista ihmisistä. Toinen kysymys liittyy samaan, mitä Gebhardtkin tuossa sivusi, eli tämä kannabiksen lääkekäyttö, että minua myös mietityttää tämä, että miksi se on niin vaikeaa, jos sillä on todettu hyötyjä, eli mitä hyötyjä sillä on todettu, olisi ensimmäinen kysymys. Ja sitten toinen kysymys se, että onko se sellainen asia, mitä asiantuntijat kannattaa, että tätä pitäisi parantaa, tätä kannabiksen lääkekäytön mahdollistamista. Sitten viimeinen kysymys on tämmöinen täsmäkysymys professori Nuotiolle. Täällä lukee lausunnossa, että laillistaminen parantaisi myös sosiaali- ja terveydenhuollon palveluiden järjestämistä huumeita käyttäville. Niin liittyykö tämä siihen, että kun huumeiden tai kannabiksen käytön stigma vähenee, niin silloin hoitoon hakeutuminen on helpompaa sitä kautta, vai viittaako tämä mahdollisesti johonkin muuhun? Kiitos. Kiitos. Ja edustaja Peltonen. Kiitos puheenjohtaja, kiitos kaikille alustuksista. Olisin 2 kysymystä tehnyt. Täällä THL-lausunnossa todettiin näin, että EU-lakien mukaan niin ikään kannabis on huume eikä sen myynti ole sallittua. Se, onko käyttö tai hallussapito henkilökohtaiseen käyttöön rangaistavaa, vaihtelee maittain. Pyytäisin professoreita Nuotio ja Tolvanen selventämään myöskin tätä EU-oikeudellista viitekehystä, ja tietysti kun me näitä kansainvälisiä esimerkkejä katsomme, niin itse pidän hyvin relevanttina sitä, mitä Euroopassa tapahtuu, mikä on se EU-oikeuden viitekehys, joka tietysti on meille se eräitä rajoitteita asettava. Eli tähän toivon vielä selvennystä, että mitä EU-oikeus nyt mahdollistaa, mitä ei. Ja sitten Helsingin poliisilaitokselle toinen kysymys. Totesitte lausunnossanne niin, että mikäli tämä aloite toteutuisi tässä esitetyssä muodossa, niin järjestäytynyt rikollisuus saisi uusia ansaintamahdollisuuksia, eikä ne olisi poistumaan päin, kuten tässä aloitteessa esitetään, niin voisitteko avata vielä tätä kohtaa lausunnossanne enemmän, että mitä nämä uudet mahdollisuudet olisivat, joita järjestäytyneelle rikollisuudelle sitten koituisi, ja miten arvioitte tätä riskiä? Näin, ja otetaan vielä edustaja Lehtisen kysymys. Sitten otetaan välillä vastauksia. Vigelius, Keto-Huovinen ja Hiltunen kysyy sitten sen jälkeen. Lehtinen, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja ja kiitos myöskin asiantuntijoille alustuksista. Ja muutama asia, mitä haluaisin nostaa esiin. Ensinnäkin se, että kun kannabis on edelleenkin luokiteltu huumeeksi, niin jotenkin oma ajatus on se, että on äärimmäisen vaikea sitten tehdä huumeet lailliseksi tässä yhteiskunnassa ja mikä vaikutus sillä on moraalisesti meidän nuoriin ja yleensä ottaen yhteiskuntaan muutoinkin ja päihteiden käyttöön. Toinen on se, että jos käyttö laillistetaan ja kasvatus laillistetaan ja myynti, niin se niin tutkimukset osoittaa lisää käyttöä ja kaikki käyttäjät, kun saadaan pidettyä pois päihteiden parista, niin on aina hyväksi. Kolmas asia, mitä haluaisin nostaa esiin, mitä tässä ei juurikaan ole käsitelty, mutta muutaman kotikasvattamon nähneenä, niin voin sanoa, että on melkoinen paloriski, jos sallitaan kotikasvattamon pitäminen, erityisesti vaikkapa kerrostalossa. Ja jos tähän sitten lain suoma valtuutus annettaisiin, pitäisi myöskin pohtia tätä näkökulmaa. Ja sitten tietysti tämä argumentti tähän liittyen, että se on yleisesti käytettyä, niin jos tilastoa katsoo THL:stä, niin samalla käyrällä kun mennään, niin amfetamiini on sitten 30 vuoden päästä samalla agendalla, että pitäisi laillistaa, jos käyttö lisääntyy samassa suhteessa kuin kannabis 92 vuodesta eteenpäin. Ja minulla myöskin on äärimmäisen vaikea hyväksyä sellaista yhteiskuntaa, että meillä olisi huume, joka on laillista, ja sitä olisi vaikkapa lentäjät tai poliisit tai lääkärit tai tuomarit käyttäneet ennen juuri työvuoronsa alkamista. Sen tunnistaminen on äärimmäisen vaikeaa ulkoisesti, mikä se vaikutus vaikka suorituskykyyn liikenteessä tai muutoin.
Mutta se varsinainen kysymys tulee tähän perään, että tähän nuorten käyttämiseen, joka on kaikkein huolestuttavinta kaikissa päihteissä ja myöskin lääkkeissä ja sekakäytössä, tässä kuitenkin on pakko säätää ikäraja varsin korkealle, niin kuin on puhuttu, että alaikäisille ei saisi jatkossakaan myydä, niin miten tämä vähentäisi nuorten käyttöä tästä näkökulmasta katsottuna? Kiitos. Näin, kiitokset tähän astisista kysymyksistä. Pistetään toppi tähän kohtaan ja siirrytään vastausten maailmaan ja sitten jatketaan. Ja lähdetään samassa järjestyksessä purkamaan näitä esitettyjä kysymyksiä, kun äsken tuli nuo esityksetkin, eli aloitteiden tekijät. Siellä on 3 vastaajaa, mutta jos Cole Thomas aloitatte. Niin. Yes, kiitos puheenjohtaja. Tässä oli tosi paljon kysymyksiä. Kirjoitin näitä kaikkea ylös. Ehkä mä toivoisin tällaisen niin kuin yleisenä kommenttina, että kun tarkastellaan tätä asiaa, niin katsotaan myös tämän nykyinen systeemi, tämä kieltolaki, mikä meillä on, asiana, joka voi vaikuttaa niin kuin ihmisiin ja yhteiskuntaan. Tämä meidän nykysysteemi ei ole mikään neutraali lähtökohta. Tämä on poliittinen päätös, joka on aiemmin tehty, jolla on vaikutuksia. Ja ihmiset käyttävät kannabista jo nyt. Tuhannet käyttävät sitä lääkkeenä, monet käyttävät sitä päihteenä. Kannabiksen käyttö lisääntyy tällä hetkellä. Kun kannabis laillistetaan, niin käytön lisääntyminen jatkuu. Että kun katsomme Kanadaa tai tänne, niin käyttöhän on siis jatkanut lisääntymistä, ei vain lisääntynyt laillistamisen jälkeen. Tämä EU-sääntelyn vaikutus on etenkin kiinnostava ja Saksan esimerkki. Saksalla on tämä 2 pilarin malli ja tähän heidän toiseen pilariin kuuluu muiden EU-maiden ja EUn lobbaaminen kieltolain kumoamisen puolelle. Heillä oli alun perin suunnitelmissa laillistaa kannabis suoriltaan ja säännellä nämä markkinat, mutta nyt he tekevät sen tieteellisen kokeilun kautta. Ja tämä aloitehan on siis, tämä ei ole suora lakialoite, vaan me pyydämme, että tässä ryhdytään toimiin. Te voitte myös suositella, että kannabiksen lääkekäyttöä pyritään edistämään kaikin mahdollisin keinoin. Te voitte ehdottaa myös, että Sveitsin kaltainen pilotti, mikä on menossa tällä hetkellä, jossa siis kokeillaan kannabiksen laillista tuotantoa ja myyntiä, että tämän kaltainen kokeilu tehtäisiin myös Suomessa, jotta saisitte vähän enemmän tietoa, että miten tämä kaupallinen myynti voi vaikuttaa suomalaiseen yhteiskuntaan. Tähän monet näistä kysymyksistä ei oltu esitetty aloitteen kirjoittajille, mutta Koskelan tämä kysymys tästä, että voisiko tämä aloite parantaa marginalisoitujen ryhmien tilannetta, ihmiset, jotka siis käyttävät suonen sisäisiä huumeita, niin tämä ei liity tähän asiaan oikeastaan ollenkaan. Muutenkin tässä, kun ollaan mietitty, että pitäisi olla joku kokonaisvaltainen lähestymistapa kaikkiin huumeisiin, niin me voimme puhua alkoholipolitiikasta tai tupakkapolitiikasta ilman, että tuomme kaikki muut päihteet siihen keskusteluun. Ja kuten olemme nähneet liittolaisiltamme ympäri maailmaa, niin se on nimenomaan kannabiksen kieltolaki, jota tässä kumotaan. Niin pyytäisin, että keskitymme niin tässä nimenomaan tähän kannabikseen. Toki voimme puhua muistakin päihteistä, mutta me emme ole ehdottaneet muiden päihteiden laillistamista, vaan kannabiksen. Oliko tässä puheenjohtaja vielä joku kysymys, mihin minun olisi pitänyt vastata teidän mielestä? Saattoi olla, mutta nyt meni itseltäkin ohi. No ehkä voisin vielä puhua tästä kotikasvatuksesta, eli siis edustaja Lehtinen puhui kotikasvatuksesta ja ymmärsinkö oikein, että olette ollut poliisi ja varmasti monet näistä kasvatusoperaatioista ovat olleet kaupalliseen tarkoitukseen. Ja se olisi hyvä, että saisimme näitä kasvatusoperaatioita pois kerrostaloista ja omakotitaloista ja niin kuin teollisiin tuotantolaitoksiin, johon ne kuuluvat. Että eihän se, että meillä niin tuotettaisiin alkoholia kerrostaloissa kaupallisesti, niin kyllä sekin aiheuttaisi haittoja. Ja
tuhannet suomalaiset, mahdolliset 10 000 suomalaiset kasvattavat kannabista jo nyt kotonaan ilman suuria haittoja. Ihmisillä on muutenkin kotikasveja ilman suurempia haittoja. Ja monissa paikoissa maailmassa, missä kannabis ollaan laillistettu tai kriminalisointi lopetettu, niin tämä kotikasvatuksen salliminen on yksi ensimmäisistä asioista juuri sen takia, koska sitten nämä ihmiset, jotka käyttävät kannabista, heidän ei tarvitse asioida järjestäytyneen rikollisuuden kanssa. Ja tässä oli myös kysymyksiä siitä, että miten voidaan rajoittaa kotikasvatusta taloissa, joissa on alaikäisiä lapsia. No siis nythän esim. Ihmiset voivat tuottaa olutta tai viiniä kodeissaan, vaikka siellä on alaikäisiä lapsia. He voivat myös säilyttää alkoholia kodeissaan, jossa on alaikäisiä lapsia, joten tehkää samat säännöt kannabikselle kuin mitä teitte alkoholille tämän asian suhteen, niin sitten pitäisi ongelmien varmaan vähentyä. Ehkä annan seuraaville puheenvuorot. Kiitos puheenjohtaja. Kiitos, tai oikeastaan minä annan seuraavalle puheenvuoron. Eli Sanna Kailanto, THL, olkaa hyvä. Kiitos. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Vastaan ensin edustajan Gebhard ja ehkä osittain Peltonen kysymyksiin tästä EU-lainsäädännöstä ja Saksan mallista. Eli he teki laajat selvitykset silloin, kun se päätös oli tullut siitä, että he lähtisivät kannabista laillistamaan. Ja he olivat ensimmäinen Euroopan valtio, joka pyysi komissiolta virallista lausuntoa ja kantaa siihen heidän kannabiksen laillistamisen suunnitelmaansa. He sen saivat ja se oli tietenkin kielteinen, koska se on EU-lakien vastaista myydä. Eli edes YK-lait eivät kiellä käyttöä, eikä EU-lait suoraan kiellä hallussapitoa henkilökohtaiseen käyttöön, vaan se on jokaisen kansallisen lainsäädännön varassa, mutta myynti on selkeästi kielletty ja Saksa ei halunnut lähteä haastamaan tässä vaiheessa EU-lainsäädäntöä ja tekivät siksi tästä toisesta pilaristaan nyt tällaisen kokeilun, jonka tarkoitus on tehdä tutkimusta rajatuilla alueilla laillistamisen vaikutuksista eri indikaattoreihin. Ja huumetutkimustahan EU eikä YK-lait eivät kiellä. Se, miten he sitten sen jälkeen etenevät, niin sitä en osaa siihen vastata. Toinen kysymys koski tätä lääkekannabiksen saantia ja sen vaikeuksia, joka nousi useassa puheenvuorossa esille. THL sanoi jo lausunnossaan, että itselääkintä on eri asia kuin lääkärin toteamaan sairauteen määrätty myyntiluvallinen lääkevalmiste. Ja tällä hetkellä EU-markkinoilla ja Suomessakin on 2 kannabispohjaista reseptilääkettä, Epidiolex ja Sativex. Niitä saa määrätä niihin sairauksiin, jotka on lääketieteellisesti todettu. Eli meillä on kliiniset kokeet, lääketehtaat tekevät kliiniset kokeet, jonka perusteella sitten myyntiluvat niihin sairauksiin myönnetään, joihin todetaan, että on vaikutuksia. Itse ehkä käytän tässä usein sellaista vertailua, että lääketehtaat ovat usein hyvin halukkaita tutkimaan erilaisia yhdisteitä, jotta he saisivat lääkkeitä, jotka olisivat tehokkaita ja joita voitaisiin myydä niitä tarvitseville. Mutta kannabislääkkeitä ei ole lääketehtaista juuri näiden valmisteiden jälkeen tullut markkinoille. Eli se tarkoittaa silloin sitä, että heillä on haasteita ehkä saada sellaisia lääkevalmisteita, joilla katsottaisiin olevan sellaisia tehoja, että niitä suurille myyntimarkkinoille lähdettäisiin edistämään. Eli reseptilääkkeitä niihin tiettyihin sairauksiin meillä voisin kuvitella, ehkä Valvira osaisi vastata tähän paremmin, niin varmastikin lääkärin toteamiin näihin sairauksiin, joihin Epidiolex ja Sativex on määrätty, niin niitä reseptejä saa. Mutta kuten totesimme, niin itse lääkintä erilaisiin on eri asia ja siihen ei sitten meidän virallinen lääkejärjestelmä ei toimi siinä. Sitten edustaja Koskela esitti kysymyksen, että ketkä kannabista käyttävät. No, suurin osa meillä käyttävistä ja kokeilevista on siinä 25-34-vuotiaita miehiä. Se on se suurin ikäryhmä, joka meillä
kannabista käyttää ja kokeilee. Ja tosiaan siis tämä prosenttiosuus, joka THL:n esityksessä ilmeni, niin se ei ole siis säännölliset käyttäjät, vaan se ovat kaikki, jotka ovat vastanneet kerran tai useamman kerran elämänsä aikana kokeilleensa kannabista. Eli se voi sisältää myös kertakokeilijat tai säännöllisemmät käyttäjät. Ja se, että vastaako tämä kansalaisaloite huumeita ongelmallisesti käyttävien ihmisten haasteisiin, niin kuten kansalaisaloitteen esittäjätkin totesivat, niin eivät. Että kannabis kuuluu varmasti myös huumeita ongelmallisesti käyttävien elämään, mutta sillä on aika pieni merkitys sit loppujen lopuksi enää niissä suurissa haasteissa, mitä he kohtaavat sitten tämän riippuvuussairautensa vuoksi. Ja ehkä vielä voisin vastata tästä nuorten lisääntyneestä käytöstä. Eli meillä Suomessahan alaikäiset nuoret ovat siellä Euroopan ehkä keskiarvon alapuolella. Meidän nuorten käyttöjakokeilu Kanadanhan yksi laillistamisen tavoitteista oli vähentää heidän alaikäisten kannabiksen käyttöä, joka oli siellä ihan maailman huippuluokkaa. On totta, siellä ei alaikäisten käyttö ole lisääntynyt lain tulon jälkeen, mutta en ole myöskään lukenut raportteja, että alaikäisten käyttö olisi vähentynyt. Eli meillähän alaikäiset käyttävät alkoholiakin, vaikka meillä on tietyllä tavalla säännöllinen järjestelmä, eli ihan täysin sitä alaikäisten käyttöä ei sillä laillistamisella ole siellä pystytty suitsimaan. Mutta toivottavasti vastasin kaikkiin THL:lle esitettyihin kysymyksiin. Kiitos. Näin, kiitoksia. Sitten Kimmo Sainio poliisilaitokselta. Kiitos puheenjohtaja. Eli kysymys liittyy tähän järjestäytyneen rikollisuuden kasvuun suhteessa tähän esitettyyn kannabisaloitteeseen. No, yleisellä tasolla voidaan todeta, että jos huumausainemarkkina kasvaa, ja tässä tapauksessa ajatellaan niin, että markkina kasvaa joko niin, että nykyiset käyttäjät alkavat käyttämään enemmän johtuen siitä, että huumetta on helpommin saatavilla, tai sitten niin, että kokeilijoita tulee enemmän ja sitä kautta markkina kasvaa, niin siinä nähdään riski siinä markkinan kasvussa, että myös muiden huumausaineiden markkina kasvaa samassa suhteessa tai tulee lisääntymään. Ja se, että yksi huumausaine olisi laillinen ja muut laittomia, niin se edelleenkin se markkinan kasvu aiheuttaa niitä muita ongelmia sitten, missä se järjestäytynyt rikollisuus on isossa roolissa. Samoin se, että lailliselta markkinalta hankittu huumausaine, kannabis tässä tapauksessa, samalla tavalla kuin alkoholikin, niin sitä on mahdoton valvoa, että miten se päätyy eteenpäin siitä, että se täysikäinen, joka sen laillisesti hankkii, niin kukaan ei pysty valvomaan sitä, miten se eteenpäin välitetään, jolloin se riski tavallaan siihen nuorisoon kohtaan oman näkemyksen mukaan tulee kasvamaan. Se Kanadan malli, mitä on puhuttu tässä julkisuudessa, niin mä juttelin kollegan kanssa Europolissa muutama vuosi sitten sen jälkeen, kun Kanada tähän kokeiluun lähti. Ja siellä esitutkinnossa oli ilmennyt, että kun Kanada sääteli tavallaan tämän valtiollisen kasvatuksen yrityksille, niin se säädeltiin hyvin tarkkaan, että mitä varallisuutta pitää olla, missä se kasvatetaan, mitä turvatoimia siihen liittyy ja kaikkea muuta laillista puolta sen kasvatuksen niiden tehtaiden ympäriltä, niin esitutkinnassa oli jo silloin selvinnyt se, että osassa näissä yrityksissä niin taustalla oli järjestäytynyt rikollisuus, eli se oli niin kallis niin kuin aloittaa tämmöinen kasvattamo tai tehdas, kannabistehdas, että erilaisilla bulvaanijärjestelyillä järjestäytynyt rikollisuus oli sen taustalla. Eli tavallaan se markkina siirtyy lailliseksi, mutta järjestäytynyt rikollisuus pysyy siellä taustalla. Toinen ongelma, mitä siellä käytännössä on nähty se, että kun kannabis on laillista kadulla ja sillä on määritelty todella tiukat THC-arvot siitä, että minkä vahvusta se voi olla sitä apteekista ostettuna, niin samaan aikaan on kuitenkin vahvempaa THC-kannabista myynnissä kadulla niin kuin aina ennenkin. Ja se on täysin järjestäytyneen rikollisuuden hallussa. Eli ihmiset hakeutuu sitten kuitenkin voimakkaamman kannabiksen pariin, kun ne huomaa käytön jälkeen, että tämä nykyinen ei tehoa tai siitä ei saa sitä samaa fiilistä, mistä aikaisemmin on saanut. Eli tätä kautta nähdään, että vapautuessaan kannabis niin tulisi aiheuttamaan järjestäytyneen rikollisuuden ongelmia jatkossakin myös Suomessa. Kiitos. Kiitokset. Ja sitten professorit, Nuotio, Tolvanen. Nuotio ensin. Joo, no tässä jo tätä Saksan mallia jonkun verran toisten puolelta käsiteltiinkin, että mulla oli ehkä semmoinen pieni ongelma, että jotenkin mä en ihan niitä virallisdokumentteja löytänyt sieltä komission puolelta, että mä jotenkin välillä on nimittäin niin, että nämä
hallitusten ja komission väliset asiakirjavaihdot ei komissio on aika huono niin kuin julkistamaan, tai ainakaan en löytänyt ihan sieltä suoraan portaalista, mutta sen takia täytyy ehkä tehdä tämmöisiä vähän välillisempiä päätelmiä, mutta juuri tämä on kuvattu tässä näin, että tässä on tämä vaiheistus, että nyt siellä on tehty se ensimmäinen tämä suppea laillistus, joka sitten, ja sitten ne tavallaan niin kuin käyvät näitä neuvotteluita komission kanssa siitä jatkosta, ja tosiaan tähtäävät kuitenkin edelleen sit siihen varsinaiseen laillistamiseen. Ja nyt mun mielestä tässä nykymuodossa niin siinä on tosiaan esimerkiksi niin kuin jollain tavalla se klubitoiminta kuitenkin oli nyt jo sen ekan laillistamisen vaiheen piirissä. No sitten tässä oikeastaan mä jotenkin tulkitsen, että useampi näistä kysymyksistä liittyi siihen, esimerkiksi tämä kysymys siitä, että miten tämä laillistaminen vaikuttaa jotenkin näihin palveluihin ja tähän hoitoon hakeutumiseen, niin mun mielestä tämä on niin kuin semmoinen tavattoman iso asia, ja nyt kun tässä on jonkun vuoden vähän yrittänyt perehtyä näihin asioihin, niin on niin kuin huomannut sen, että kyllä niin kuin tämä rikosoikeus toimii sillä tavalla, kun se rummuttaa tietynlaisia asenteita, niin sillä stigmalla ja niillä asenteilla on hirveän suuri vaikutus, ja niin jopa kaikkiin ammattilaisiinkin. Eli tavallaan se, että se luo sen etäisyyden. Tietysti nyt mä en osaa sanoa, että tästä ihan, jos siellä on vain jotain satunnaista kannabiksen käyttöä, niin siinä ei välttämättä ole mitään semmoista sosiaali- ja terveydenhuollon palveluiden niin kuin, tukea vaikutusta, mutta mä uskon, että tämän stigman vähentäminen niin helpottaisi joka tapauksessa sitten sitä niin kuin, että silloin kun niitä palveluita tarvitaan ja ehkä muitakin asioita kuin tähän kannabiksen käyttöön liittyviä, niin sitä tukea voi saada. Että tässä on tavallaan nämä syrjäytymisen mekanismit kuitenkin mukana. Ja siihen liittyy ehkä vähän just tämä kysymys, joka täältä tuli, taisella Lehtiseltä tuli just tämä moraalinen vaikutus, kun me ollaan korostettu just tätä huumevapaata yhteiskuntaa ja nimenomaan niin kuin nähty, että tämä stigma on niin kuin se hinta siitä, että meillä on tämä pyrkimys siihen huumevapaaseen yhteiskuntaan, ja se on se, millä silloin 70-luvun alussa perusteltiin tätä koko juttua. Niin mä näen sen jotenkin niin, että nyt tämähän on se, joka sitä rapauttaa, se, että jos meillä on 20% väestöstä, jotka niin kuin säännöllisesti tässä rikkoo lakia, niin se ajatus siitä, että nyt me voidaan tämmöisellä yleisellä kriminalisoinnilla ohjata sitä ihmisten toimintaa, niin paremminkin niin kuin tavallaan, että se on just päinvastoin. Eli käsittelemällä tätä kannabista erikseen ja poistamalla se siitä samasta korista, niin meillä olisi mahdollisuus niin kuin tavallaan ylläpitää sitä ajatusta, että huumeiden tavallaan sitä, että se stigma olisi sitten täällä muuten käyttäjien puolella. Toki mä olen ihan samaa mieltä kuin tässä Tolvanen oli aikaisemmin, että meidän pitäisi kuitenkin käsitellä myöskin tätä kysymystä tästä käytön rangaistavuudesta laajemmin ja nimenomaan sitten sen käytön näistä haittavaikutuksista ja miettiä tätä politiikkaa uudestaan. Että kyllä me tarvitaan niitä järjestäytyneen rikollisuuden vastaisia toimia, mutta tässä näin niin tosiaan tämä nykylinja me niin kuin syötetään järjestäytyneen rikollisuuden lapaa. Kiitos. Kiitos, ja Tolvanen mainittiin, ja nyt otetaankin taas yhteys kohti Joensuuta. Olkaa hyvä. Kiitos, toimii kyllä ihan hyvin. Ei minulla tuohon kollega Nuotion vastauksen voi vielä ole lisäämistä. Todella varmaan tässä pitäisi ihan EU-tasolla nyt kyllä käydä läpi tämä kysymys, että tässä tuli hyvin nyt ilmi, että ei pelkästään Suomea koskevalla lainsäädännöllä päästä ainakaan niihin tavoitteisiin, mitä tässä aloitteessa on esitetty. Kokeilut ovat minusta huonoja näissä asioissa aina. Kokeilla voi jotakin veroalennusten vaikutusta tai yritystukien vaikutusta tietyn alueen kehitykseen, mutta en lähtisi kyllä kumoavien nautintoaineiden laillistamista ensin rajatuilla kokeiluilla testaamaan. Tässä on nyt tuleville europarlamentaarikoille hyvä tehtävä EU-tasolla viedä tämä asia pohdittavaksi ihan riippumatta siitä, mikä sen pohdinnan lopputulos tulee olemaan. Se on aivan totta, että EU-oikeus rajoittaa kyllä kansallista lainsäädäntövaltaa. Kun tuossa sanotte, että ei ole mitään ehdotonta juridista estettiin, tarkoitin sitä, että ainakaan siis sellaista estettä ei ole, että EU-tasolla voitaisiin päätyä toisenlaiseen ratkaisuun kuin mihin nyt on päätty. Se on ihan puhtaasti, niin kuin sanoin, niin yhteiskuntapoliittinen ja terveyspoliittinen kysymys, ja siltä pohjalla se pitää ratkaistakin. Toki nuo järjestäytymisen rikollisuuteen liittyvät, ne pitää ottaa vakavasti. Kimmo Sainio kyllä minusta hyvin tuo esille sen riskin, että laillinenkin kauppa
saattaa päätyä sellaisen tahojen haltuun, joiden haltuun sen ei toivota päätyä. Tästä on hyviä esimerkkejä liike-elämän puolella. Meillä on tiettyjä teollisuuden tai palvelualoja, jos järjestäytynyt rikollisuus on saanut jalansijaa ihan sanotaan laillisilla markkinoilla. Kiitoksia. Kiitoksia. Eli ei kokeiluille, sanoo Tolvanen. Sitten kysymyksiä lisää. Täällä on vielä Vigelius, Keto-Huovinen ja Hiltunen. Oliko muita? Vigelius ensin, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja ja kiitos aloitteen tekijät ja allekirjoittajat. Kysyn 3 kohtuumittaista kysymystä. Ensimmäinen niistä koskee tätä rikoslakia ja siellä olevaa tätä poikkeusta, eli mahdollisuutta jättää syyttämättä tai tuomitsematta, jos kokonaisuutena arvostellen rikos tai epäilty rikos olisi vähäinen, ja myös jos tämä käyttäjä, syytetty, hakeutuu hoitoon, niin kuinka usein tätä tällä hetkellä sovelletaan? Ja jääkö siitä jonkinlaista merkintää poliisille tai muille viranomaisille tällä hetkellä tilastointiin? Tämä on ensimmäinen kysymys. Toinen kysymys koskee sitä, että onko Suomessa tehty minkäänlaisia ennusteita tai arvioita muiden maiden esimerkkien pohjalta siitä, että miten paljon laillistaminen voisi yleistää kannabiksen käyttöä ja kuinka paljon haitat lisääntyisivät? Ja kolmantena kysymyksenä hieman tähän toiseen liittyen on, että kun THL tuo esille, että eri päihteiden aiheuttamien haittojen välistä vertailua vaikeuttaa muun muassa se, ettei kannabiksen käyttö tutkimusten mukaan tule alkoholin tilalle, vaan rinnalle, niin kysyn täsmentävän kysymyksen, että onko THL näkemystä siitä, että vähentäisikö kannabiksen laillistaminen ja sen myötä käytön todennäköinen lisääntyminen alkoholin käyttöä ja haittoja, vai tulisiko kannabiksen käyttö ja haitat vain alkoholin käytön ja haittojen rinnalle? Onko tästä minkäänlaisia näkemyksiä? Näin, kiitoksia. Nyt edustaja Vihla Keto-Huovinen. Kiitoksia arvoisa puheenjohtaja. Vigelius tuossa kysyikin ehkä tämä rikosoikeuteen liittyviä kysymyksiä, mutta mä olisin kysynyt sitten vielä liittyen tähän EU-viitekehykseen ja Saksaan, niin siltä osin, että jos Saksa tekee nyt tätä tutkimusta niin sanotusti tästä niin kannabiksesta, niin olisin kysynyt, että kuinka pitkä tämä tutkimusaika on ja milloin siitä on mahdollisesti saatavissa niin kuin tutkimustuloksia. Ja sen lisäksi olisin kysynyt sitä, että onko maissa, joissa tämä kannabis on laillistettu, niin järjestäytynyt rikollisuus poistunut markkinoilta. Sitten tässä aloitteessa esitetään omatarveviljelyn sallimista, niin olisin tästä kysynyt hieman tarkennuksia, että mitä tällä tarkoitetaan ja erityisesti ehkä sitä, että millä tavoin näissä tilanteissa itsekin kiinnittäisin huomiota nimenomaan lapsia ja nuoriin, heitä suojellaan. Jos tämä olisi määrällisesti 5 kasvia, niin tämähän tarkoittaa aika isoja määriä käyttöannoksia. Eli varovaisen arvioinnin mukaan yhdestä kasvista tulisi se 25 grammaa, mikä on aika vähäinen määrä. Tosiasiassa suotuisissa olosuhteissa näistä tulee se reilusti vaikka 100 grammaa. Ja jos se käyttöannos olisi se, mitä viranomaiset pitää, että se on 0,5, niin jos laskee tästä jo käyttöannoksia, niin että se on 500 grammaa, mitä tulisi, niin se voi olla jopa 1000 käyttöannosta, jolloin se tarkoittaisi, että se tarkoittaisi vuodessa niin päivittäin useampaa käyttöannosta. Niin tämän takia minua todella huolestuttaa se, että mikä se tilanne olisi, jos tämä sallitaan. Ja lääkekäytön osalta kysyn, että mitkä on nämä sairaudet, joihin kannabiksella on todettu tieteellisesti olevan vaikutuksia. Kiitos. Kiitos. Ja vielä edustaja Hiltunen ja sen jälkeen taas vastauksia. Kiitos puheenjohtaja ja kiitos aloitteesta ja asiantuntijoille kuulemisesta. Kysyisin oikeastaan, että miten jos tämä kannabis laillistettaisiin, niin millaisena näette riskit siihen, että oltaisiin myös tulevaisuudessa vahvempien huumeiden osalta käytön ja saatavuuden yleistymisestä tavallaan niin kuin samankaltaisessa tilanteessa tämmöisen keskustelun ja laillistamisen suhteen? Ja onko tietoa, että maissa, tai miten tavallaan näissä maissa, joissa kannabis on laillistettu, niin onko muiden vahvempien huumeiden käyttö lisääntynyt? Näin. Nyt ei enempää ole kysymyksiä, johan tässäkin oli
lähdetään taas purkamaan niitä ja aloitteen tekijät, olkaa hyvä. Yes, kiitos oikein paljon hyvistä kysymyksistä. Ehkä voisin aloittaa vastaamalla tähän edustaja Keto-Huovisen kysymykseen, että onko järjestäytynyt rikollisuus poistunut markkinoilta paikoissa, joissa kannabis on laillistettu. Huomattaisin, että kieltolaki on jatkunut kymmeniä vuosia ja kieltolain kumoaminen on melko uusi asia kannabiksen kohdalla. Ja järjestäytyneen rikollisuuden poistuminen markkinoilta tapahtuu vuosien varrella melko hitaasti. Esimerkiksi Oregonin osavaltiossa Yhdysvalloissa yli 80% kannabiksen myynnistä tapahtuu laillisilla markkinoilla jo nyt. Me voimme ottaa hyvän esimerkin täältä Suomesta. Mehän lopetimme alkoholin kieltolain noin 90 vuotta sitten, ja meillä järjestäytynyt rikollisuus ei enää asiassa toimi alkoholin markkinoilla, vaikka kieltolain aikaan toimi. Mutta kyllähän vielä 90-luvulla laittomasti tuotettua alkoholia myytiin enemmän kuin mitä sitä nytten myydään. Eli meillä on ihan täältä Suomesta todiste, että sääntelyllä voidaan päästä eroon järjestäytyneestä rikollisuudesta siellä laittomilla markkinoilla, mutta se ei tapahdu kuitenkaan heti, siinä menee aikaa, joten tämä olisi oikeastaan syy lopettaa kieltolaki ennemmin kuin myöhemmin. Tässä oli myös edustaja Keto-Huovinen kysyi omatarveviljelystä ja mitä tällä tarkoitetaan. Se tarkoittaa, että ihmiset voivat kasvattaa kannabista kotonaan. Kannabis on kasvi, jota voi kasvattaa kotona ja todella monet suomalaiset kasvattavat sitä jo nyt. Puhuit näistä käyttöannoksista ja myös näistä kysyttiin myös lääkekäytön osalta, niin siis monet ihmiset käyttävät kannabista siis päivittäin sen takia, koska he tarvitsevat sitä lääkkeenä. Kysyt tässä, että miten niitä lapsia suojellaan, jossa kannabista kasvatetaan kotona. No heitä suojellaan sillä, että heidän vanhempiaan ei kriminalisoida. Meillä on ihmisiä, jotka kasvattavat kannabista lääkkeeksi, koska he eivät voi saada siihen reseptiä Suomessa. Se, että nämä ihmiset joutuisivat vankilaan siitä, että kasvattavat lääkettä kotona, niin tämähän on suurin mahdollinen haitta näille lapsille, mikä voi olla. Kysyttiin, mitkä ovat ne sairaudet, niin kannabiksen käytöstä eri oireiden helpottamiseksi on paljon tutkimusta eri maista. On paljon asioita, joihin kannabista käytetään tai johon voidaan määrätä lääkkeeksi muualla maailmassa. Suomessa tämä on hyvin rajoitettu, mutta muualla maailmassa esimerkiksi endometrioosi, PTSD, krooninen kipu, fibromyalgia, Parkinsonin tauti, lapsuudenajan epilepsia, ADHD, migreeni, ahdistus, uniongelmat, ruokahaluttomuus, Ehlers-Danlosin syndrooma ja neuroepätyypillisyydestä johtuva sosiaalinen epämukavuus. Nämä ovat sellaisia asioita, joita muualla maailmassa voidaan määrätä jo kannabista lääkkeeksi. Kuten sanoin, esim. Israelissa on yli 130 000 laillista reseptiä, siellä on vähän yli puolet enemmän ihmisiä kuin Suomessa. Suomessa lääkekannabisreseptejä on toistaiseksi määrätty kokeellisena hoitona muun muassa MS-tautiin, epilepsiaan, anoreksiaan, syövän aiheuttamaan kipuun sekä sen hoitojen aiheuttamaan pahoinvointiin, neuropaattiseen kipuun ja muihin neurologisiin sairauksiin ja niiden oireisiin. Sitten tässä vastasin aika moneen kysymykseen, mikä tässä oli tullut. Ehkä viimeinen kysymys, johon voisin vastata, ehkä ei sillä tavalla mitä odotettu, mutta että tässä kysyttiin, että kuinka pitkään voimme odottaa tuloksia Saksasta, kun heillä on näitä pilottiprojekteja menossa osavaltiotasolla, niin haluaisin kiinnittää huomiota siihen, että kieltolaki on itsessään poliittinen kokeilu, jolla on myös tuloksia. Ja me näemme, että kannabiksen käyttö lisääntyy. Rikolliset rikastuvat, alaikäisten kohdalla käyttö lisääntyy, me emme saa verotuloja, oikeuslaitos hukkaa resursseja, niin mitkä ovat tämän kokeilun tulokset? Niitä pitäisi myös katsoa. Ja kannabistahan ei voi patentoida. Palataan tähän lääkekäyttöön. Tutkimukset osoittavat, että lääkeyhtiöt menettävät USAssa miljardia dollareita, kun kannabis laillistetaan. Siksi lääkeyhtiöiden varaan tätä ei kannata jättää. Itselääkintä on ainoa mahdollisuus lähes kaikille suomalaisille, koska reseptien saaminen on tehty epäinhimillisen vaikeaksi. Pyydän, jos siis en saa tässä enempää puheenvuoroja, jos ette mitään muuta tee, niin
voisitteko yrittää korjata tämän tilanteen kannabiksen lääkekäytön osalta? Saksassa Apteekkariliitto vaatii kannabista reseptivapaaksi apteekkeihin. Meillä ei edes saa reseptillä apteekista kannabista. Kannabista on laitonta tuottaa Suomessa lääkekäyttöä varten. Esim. Tanskassa viedään ulkomaille tonneittain lääkekannabista. Se on heille myös taloudellinen etu, että he vievät tätä lääkettä ulkomaille. Mutta Suomessa tätä ei saa tuottaa, vaan meille tuodaan kaikki Alankomaista. Joten jos jotain teette, toivon, että teette edes jotain, niin puuttukaa tähän lääkeasiaan. Kiitos. Kiitos. Kyllä me nyt jotain yleensä aina teemme. En tiedä, teemmekö tämän asian suhteen, mutta yleensä tehdään jotain. Sanna Kailanto, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Voisin aloittaa vastaamaan edustaja Vigeliuksen kysymykseen siitä arviosta, miten paljon Suomessa käyttö lisääntyisi, jos laillistettaisiin, niin vastaan ei. Suomessa ei ole tehty tällaista arviota. Tämä on ensimmäistä kertaa nyt tämän kansalaisaloitteen myötä ylipäänsä käsittelyssä ja arvioinnissa. Mutta myöskin sen arvion tekemistä vaikeuttaa huomattavasti se, että pitäisi olla tiedossa myöskin sen malli. Eli silloin hirveän suuri vaikutus on todettu, eli että minkälaisella mallilla tämä laillistaminen tehdään. Yhdysvallat on lähtenyt hyvin erilaisella mallilla kuin esimerkiksi Kanada, ja sitten Uruguay on vielä tiukemmalla sääntelymallilla, jossa jopa sitä ulosmyytävän kannabiksen määrää rajoitetaan aika tarkasti ja niin edelleen. Eli sillä, minkälainen se malli missäkin maassa on, niin on vaikutusta. Ja etenkin sellainen, jossa paljon on kauppapaikkoja, on paljon mainontaa, saa käyttää houkuttelevia pakkauksia ja niin edelleen, niin kaikella tällaisella tiedetään olevan vaikutusta siihen käytön lisääntymiseen. Mutta Suomessa ei tietysti ole arviota vielä tehty. No sitten kysyttiin tästä, vastaan ehkä osittain sekä Vigeliuksen että Hiltusen kysymykseen. Toinen koski muiden huumeiden käytön lisääntymistä ja toinen alkoholin käytön lisääntymistä. Eli se, että Suomessa on alkoholin käyttö tasaisesti nyt jonkin aikaa lisääntynyt ja etenkin nuorilla. Kannabiksen käyttö on ehkä samassa suhteessa lisääntynyt, niin tästä voisi ajatella, että onko käynyt niin, että kannabiksen käyttö on tullut alkoholin käytön rinnalle. Varmasti on henkilöitä, joilla näin käy, mutta kyllä silti suurin osa tutkimuksesta viittaa siihen, että kannabis tulee siihen alkoholin rinnalle, eli molempia käytetään. Se, että olisin nähnyt tutkimustietoa laillistaneista maista siitä, miten paljon muiden huumausaineiden käyttö on lisääntynyt tai vähentynyt, niin sellaista en ole nähnyt. Yhdysvallat on raportoineet, että heidän opioidikriisin seurauksena pilviin hypännyt opioidien käyttö olisi vähentynyt tämän laillistamisen seurauksena, mutta mitään muita tutkimuksia en ole tästä aiheesta nähnyt. Sitten kysyttiin tästä tutkimusajasta. En muista, olisinko lukenut tarkalleen, miten monta vuotta Saksan on tarkoitus sitten, kun he tämän käynnistää, niin tätä tutkimusta tehdä. Mutta he ovat itse ainakin todenneet sen, että hirveän nopeasti näitä muutoksia ei useinkaan nähdä. Laillisten markkinoiden vakiinnuttaminen vie oman aikansa. Ja esimerkiksi jos tarkastellaan laillistamisen vaikutuksia, niin kuin totesimme lausunnossakin, niin esimerkiksi alle 2 vuotta niin ei nähdä välttämättä vielä muutoksia tietyissä indikaattoreissa, jotka tulevat vasta näkyviin sitten, kun laillistamisesta on vähintään se 2 vuotta. Eli voisin ajatella, että useammasta vuodesta tulee heillä olemaan kysymys ennen kuin sieltä sitten mitään saa. Ja toisaaltaan he eivät tätä kakkospilaria ole vielä edes käynnistäneet. Se on vasta suunnitteluasteella. Sen verran tiedän laillisista ja laittomista markkinoista Kanadasta, mitä he ovat itse raportoineet. Eli tällä hetkellä he arvioivat, että noin 60% kannabiksesta ostetaan tällä hetkellä laillisilta markkinoilta ja noin 40% ostetaan laittomilta markkinoilta. Ja he arvelevat, että se ehkä alkaa vakiintua siihen, koska laillisilta markkinoilta hankittu kannabis on aina pakostakin hieman kalliimpaa. Ja sitten myöskin niin kuin todettiin, että pitoisuudet saattavat myös olla pienempiä. Ja osa ei sitten syystä tai toisesta halua rekisteröityä ostajaksi.
joten joka tapauksessa osa jää aina laittomille markkinoille. Ja sitten siitä lääkkeistä kysyttiin tosiaan. Epilepsian hoitoon on meidän Epidiolex-lääke, kannabispohjainen, ja Sativex-lääkkeen on vaikean lihasspastisuuden hoito MS-taudissa. On ne, joilla on EU:ssa myyntilupa. Nämä on ne sairaudet, mihin niitä saa. Mutta kiitos. Kiitos ja Sainio. Kiitos puheenjohtaja. Vastaan ensin edustaja Vigeliuksen kysymykseen. Toki ei ole tilastoa siitä tuomioista tai siitä, miten oikeusprosessi on mennyt. Ehkä edustaja Keto-Huovinen tietää paremmin näistä asioista, mutta se, miten poliisi toimii asioissa, eli tavallaan ensikertalainen käyttäjä, ne saa nykyään huomautuksen asiassa. Ei tule sakkoa, ei mitään muuta, vaan huomautuksella mennään. Huomautus toki rekisteröidään, että meille jää jonkinlainen merkintä siitä, että on huomautettu, että tiedetään, että poliisi on toiminut. Yleisin käytäntö on pieni sakko, mutta yhä enemmässä määrin, ainakin Helsingissä, niin huomautuksilla hoidetaan hyvin pieniä määriä huumausainetta, koska se on aika arkipäivää tänään. Se on tietenkin valitettavaa henkilölle, joka nyt tämmöisen merkinnän sinne rekisteriin saa, mutta se kauanko se säilyy siellä, niin on sitten tietenkin laissa määrätty, että kauanko sitä säilytetään siellä rekisterissä, mutta se mikä siinä on tietenkin positiivinen puoli, tai positiivinen, mutta viranomaistoiminnan näkökulmasta on se, että huomautuksilla sakoilla meillä on jonkinlainen kuva siitä, kuinka paljon meillä on huumausaineiden käyttäjiä Helsingissä esimerkiksi, mitä aineita käytetään, miten se markkina toimii. Eli meillä on jonkinlainen tilasto siitä. Kannabis ei itsessänsä näy missään jätevesitutkimuksessa, jolloin siellä näkyy amfetamiinin, kokainin käyttö, mikä varsinkin jatkaa kasvuansa, mutta kannabiksen osalta meillä ilman tämmöistä järjestelmää meillä ei olisi mitään hajua niin kuin mistään mittakaavasta, paljonko se markkina kasvaa muuta. Se ei toki ole kaiken kattava, koska kaikki käyttäjät eivät jää kiinni ja muuten. Yleisesti käytössä, mitä kysyttiin Hiltusen toimesta, niin se, että tutkimus siitä, että miten se suhtautuu muuhun käyttöön, niin jos kannabiksen käyttö pysyy niin kuin hallussa, niin sehän ei näyttäydy poliisitoiminnassa millään tavalla. Se on henkilö tekee sitä kotonaan ja mitään muita järjestyshäiriöitä tai muita ei tule. Ei ole mitään syytä, miksi poliisi menisi ihmisen kotiin, jos se pysyy kontrollissa se asia. Mutta sitten taas oman kokemuksen 20 vuotta nyt tässä huumausainealalla, niin aika usein kuitenkin se ongelmakäyttäjä, joka tällä hetkellä käyttää suonen sisäisiä huumeita, niin se on alkanut hyvin nuorella ikää kannabiksen käytöstä. Eli se on se ensimmäinen huumausaine, vaikka porttiteoriaan ei kukaan uskokaan, mutta käytäntö osoittaa sen, että hyvin nuorella iällä on kokeiltu kannabista ja sitten on siirrytty siinä kaveriporukassa sitten käyttämään erilaisia lääkeaineita, amfetamiinia ja muuta, ja sitten se on jo ongelmakäyttöä, ja sitten siitä tulee yhteiskunnalle ihan erilaisia ongelmia. Eli tavallaan hyvin, toki se ei näyttäydy poliisitoimassa, mutta mun oman kokemuksen mukaan hyvin harvoin se käyttö pysyy pelkässä kannabiksessa ja semmoisessa pienessä mittakaavassa. Sitten taas Keto-Huovisen kysymyksiä järjestäytyneestä rikollisuudesta, niin oman kokemuksen mukaan missään maassa, missä kannabis on laillistettu, niin järjestäytynyt rikollisuus ei ole vähentynyt, vaan pikemminkin kasvanut. Puhutaan Hollannista, kokainin suurin maahantuonti Euroopassa, amfetamiinin suurin tuottajamaa, ja kannabis on siinä sivussa sitten jouduttu tavallaan laillistamaan, ei virallisesti laillistettu, mutta käyttö joudutaan katsomaan sormien läpi. Espanjassa ihan sama juttu, haasiksen maahantuonti Marokosta, kokainia Etelä-Amerikasta ja muuta. Isoja organisaatioita pyörittää siellä taustalla. USA, mitä Biden sitten on linjannut, niin oman käsityksen mukaan kyse on siitä, että siellä on vedetty äärimmäisyyksiin rangaistuspolitiikka kannabiksen osalta jo vuosia sitten, jolloin kannabiksen käytöstä on saanut kymmeniä vuosia tai hallussapidosta kymmeniä tai satoja vuosia vankeutta, mikä ei ole tietenkään missään suhteessa suomalaiseen lainsäädäntöön. Eli tavallaan siellä perutellaan niin kuin tosi kaukaa taaksepäin tuossa rangaistuskäytännössä, että se ei ole ehkä verrokkimaa Suomeen verrattuna siinä mielessä. Ja sitten taas tämä tuottoarvio, mitä Keto-Huovinen kysyi, niin tosiaan nykylainsäädännössä lasketaan niin, että jopa 100 grammaa olisi tuottoarvio yhdestä kasvista, ja jos 5 kasvia olisi vaikka kotikasvatuksen määrä, niin se on se 500 grammaa. No nyt nuori ihminen, joka onnistuu kasvattamaan 500 grammaa kannabista vaikka kerran viikossa tai ei se nyt pari-kolme kertaa vuodessa vaikka, niin 1,5 kiloa kannabista ja nuori ihminen eikä mitään muuta tuloa, niin hyvin suurella todennäköisellä se myy sitä kadulle kavereillensa, jolloin se tekee tiliä siitä. Ja sitten kun se alkaa tekemään tiliä kannabiksen myynnistä, laillisen kannabiksen myynnistä, niin aika pian se muuttuu siihen, että mitään muuta ansaintamahdollisuutta ei enää olekaan, koska se on kannattavaa bisnestä. 20 € gramman myynti kadulla. Ja vaikka se nyt olisikin verotuksen alasta, se olisi todennäköisesti kalliimpaa, jolloin se ei se markkina, niin kuin äsken kerrottiin, ei häviä minnekään, jolloin entistä enemmän nuoria ihmisiä syrjäytyy yhteiskunnasta tekemään laillista bisnestä, mutta kuitenkaan ei semmoista tuottavaa eikä järkevää bisnestä.
ja tätähän ei verolle saada, vaikka niin haaveillaankin. Tässä ehkä tärkeimmät. Kiitos. Näin, sitten toinen Kimmo, professori Nuotio. Toinen Kimmo jatkaa täältä. Tosiaan tämä Vigeliuksen kysymys tästä toimenpiteestä luopumisesta, niin se on sillä vähän konstikas. Tästä tuli tosiaan poliisikollegalta jo aika hyvin sitä selvitystä, että ilman muuta varmasti just tämä kannabiksen osalta se kontrolli on niin kuin toisen luontoista kuin mitä meillä on sitten näissä muissa vakavemmissa huumeissa, ja tavallaan tämä, että niin kuin tosiaan niin eduskunta on pariin kertaan niin kuin keskustellut ja muuttanut näitä toimeita. Tämä tuli 1993 ja sitten taas 2001 tuli tämä nykyinen sinne huumausaineen rikoslain lukuun, niin tämä toimenpiteestä luopumissäännös, jolla tarkoitus on ollut just kuitenkin varmistaa sitä, että ei olisi tämmöinen rangaistusautomaatti. Mutta että tästä käyttörikoksesta kuitenkin tuomitaan muistaakseni noin 15 000 kertaa sakkoja Suomessa vuodessa. Että kyllä niin kuin, ettei se kontrolli ole olematonta, mutta mulla ei ole nyt siitä, että varmasti niin kuin sitten osittain on kysymys sit näistä kannabiksen julkisista käytöistä, ja sitten siellä on tietysti näitä muita aineita, että meillä on kyllä yksi väitöskirja on jo 15 vuotta sitten tehty näistä, että sieltä voisi ehkä löytyä tarkemmin niin kuin dataa, mutta tämä ei tavallaan, niin kuin tämä toimenpiteestä luopumissäännös ei ole niin kuin ratkaissut tätä kysymystä siitä käyttäjien kontrollin niin kuin poistumisesta kuitenkaan, ja tässä on tosiaan sitten poliisi ja syyttäjät on yhdessä niin kuin linjannut just näitä nuorten puhutteluita, ja siellä on näitä erilaisia tämmöisiä menettelyitä. No sitten ehkä toinen, vaan se taas edustaja Hiltusella oli just tästä, että onko tämä laillistaminen nyt semmoinen, onko tämä tämmöinen portti sit siihen, että kohta laillistetaan kaikki muukin, niin sehän ei missään nimessä ole se kysymys. Eli että meillä olisi tulossa joku näiden sitten vahvempien huumeiden joku laillistamispolitiikka joskus tulevaisuudessa. Et mä luulen, että ja tosiaan niin tämä järjestäytynyt rikollisuus tältä osin, niin se on semmoinen pattitilanne, dilemma, missä me ollaan, että meillä on se kieltolaki siinä ja siihen liittyvät haitat ja ennen kaikkea varmaan siinä meidän pitäisi miettiä sitä just, ettei me määritellä sitä käyttäjää siihen samaan ryhmään, vaan meidän pitäisi nähdä se käytön vähentäminen sitten itse asiassa kriminalisointi uudelleen arvioimalla ja tehostamalla sitä hoitoa. Kiitos. Kiitokset ja Tolvanen. Joo, minulla ei varsinaista kysymystä ollutkaan, mutta ihan näihin tilastoihin, niin niitä on pikkasen vaikea tietysti näitä tilastoja lukea, kun näyttää siltä, että pääsääntöisesti huumausaineen käyttörikoksesta jää kiinni silloin, kun on syyllistynyt johonkin muuhun rikokseen. Tilastojen valossa näyttää siltä, että noin 70% näistä käyttörikoksista tulee ilmi jonkun muun vakavamman rikoksen tutkinnan yhteydessä. Ja se tietysti sitten saattaa vaikuttaa siihenkin, että missä määrin käyttörikoksista luovutaan toimenpiteistä. Eli jos siellä on vakavampi rikos, niin voi olla, että tämä käyttörikos menee siinä kylkiäisenä joka tapauksessa. Eli siellä olisi ehkä noin 30% sellaisia näistä kaikista poliisin tietoon tulleista tapauksista, joissa pelkästään niin kuin käytön tai sitten oma käyttö varten alussapidosta tai se olisi niin puuttumisen syynä. Se ei ihan täydennyksenä näihin tilastoihin. Tuo määrä, minkä Kimmo Nuotio mainitsi, se minunkin muistelun mukaan suunnilleen on tuota luokkaa käyttörikoksista. Sakot, se on aika suuri määrä tietysti toki, mutta ehkä ei kuitenkaan sitten käyttäjäkuntaan verrattuna niin valtavan suuri kuitenkaan. Näin. Kiitoksia. Nyt en enempää huomaa kysymyksen, mutta jos puheenjohtaja sallii, ja salliihan hän, niin esitän itse yhden kysymyksen tähän loppuun ja kohdistan sen suoraan aloitteen tekijöille ja sitten toisaalta myöskin THL:lle. Ja kun punnitsen tässä mielessäni näitä terveyshaittoja, joita kannabiksesta on todettu olevan, ja sitten toisaalta tätä lääketieteellistä hyötyä, josta myös on näyttöä, niin osaatteko vastata minulle, että onko eroa sitten sillä, että missä muodossa tämän kannabiksen käyttää? On päivän selvää, että jos sitä polttaa, niin vähintään samat terveyshaitat kuin tupakan polttamisesta, ellei sitten enemmänkin, mutta että kannabistahan voi käyttää muillakin tavoin leivonnaisten joukossa teen seassa monin eri tavoin, niin onko terveyshaitat kannabiksesta erilaiset riippuen siitä
käyttömuodosta. Ja sitten taas nämä positiiviset terveysvaikutukset, mitä on kenties kannabiksesta saatavissa sitten tiettyihin näihin äsken lueteltuihin sairauksiin nähden, niin onko siinä sitten mitään vaikutusta sillä, että miten tämän kannabiksen käyttää? Olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja oikein hyvästä kysymyksestä. Onhan sillä paljonkin väliä, että miten lääkkeitään käyttää. Useimmiten, mitä olen esim. Kannabista lääkkeenä käyttäviä tavannut, suurin osa näistä ihmisistä käyttää siis kannabista laittomasti, koska he eivät voi saada reseptiä, niin he yleensä höyrystävät kukintomuotoista kannabista. Tässä puhuttiin näistä lääkkeistä, jotka ovat suusumutteita ja vastaavia, mutta yleisin kannabiksen niin kuin muoto, kun sitä käytetään lääkkeenä, on ihan se puhdas kukinto, mitä siis voidaan myydä Suomessakin apteekissa reseptillä. Jos kannabista polttaa, niin sillä on suurempia terveysvaikutuksia, paljon negatiivisempia terveysvaikutuksia kuin jos sitä höyrystää tai syö tai käyttää öljy- tai tinktuuran muodossa. Yksi asia, joka lisää kannabiksen terveyshaittoja, on se, että sitä usein käytetään tupakan kanssa yhdessä. Ja tämä on tietenkin yleensä käyttö on paljon riskialttiimpaa, kun se on laitonta myös. Onko ok, jos kommentoin jotain muita asioita tässä samalla, puheenjohtaja? No hyvin lyhyesti. Joo. No siis haluaisin sanoa, että kannabishan ei tule alkoholin rinnalle laillistamisen myötä, koska kannabis on jo markkinoilla. Ja tässä puhuttiin tästä hinnasta aika paljon, että laillisilla markkinoilla, no me näemme siis Yhdysvalloista, että laillistaminen on romahduttanut kannabiksen hinnan, ja sama kävisi myös Suomessa. Hinta pysyy nyt korkealla sen laittomuuden takia. Ja Suomessa meidän pitäisi todennäköisesti verotuksen kautta nostaa kannabiksen hintaa korkeammalle kuin mitä se olisi muuten, kuten teemme nyt jo tupakan ja alkoholin kanssa. Me näemme, että Kanadassa 60% kannabiksesta myydään laillisesti, ja tämähän on selkeä osoitus siitä, että järjestäytyneen rikollisuuden osuus markkinoista laskee huomattavasti laillistamisen jälkeen. Suomessahan 0% kannabiksesta myydään laillisesti, mutta kannabistahan siis myydään todella paljon. Alankomaissa kannabis ei ole laillista, sen tuotanto on laitonta, ja sen takia järjestäytynyt rikollisuus tienaa siitä paljon rahaa. Sama Espanjassa, että tässä syytetään kannabiksen laillistamista asioista, jotka johtuvat kieltolaista. Jos me olisimme 100 vuotta sitten olleet tässä huoneessa puhumassa alkoholin kieltolaista, niin THL:n ja poliisin todistukset olisivat todennäköisesti olleet hyvin samanlaisia. Katsokaa näitä alkoholin terveyshaittoja. Katsokaa, alkoholi aiheuttaa järjestäytynyttä rikollisuutta. Eli toivoisin, että suhteutatte nämä asiat myös tähän. Kiitos puheenjohtaja. Kiitoksia. Koitetaan pysyä nyt vielä niissä kysymyksissä, mitä tässä vielä tulee, ja suoraan niihin. Ja itsekin sanoitte, että ei puhuta muista päihteistä kuin kannabiksesta. No niin, ja sitten THL. Kiitos puheenjohtaja. Tosiaan ehkä haluan tehdä eron sille termille, että käyttö lääkkeenä tosiaan siis koskee vain näitä lääkemyyntiluvan saaneita valmisteita, ja ne tosiaan on muistaakseni sumutemuotoisia molemmat, onkohan nenään tai suuhun, mutta tietenkin siinä on tarkat annokset, niitä pitää käyttää annosten mukaisesti, jolloin seurataan, että haitat vastaan hyödyt on balanssissa. Ja sitten taas jos puhutaan tästä lääkkeellisestä käytöstä, jolla ei ole siis niin kuin tosiaan reseptivalmisteiden kanssa mitään tekemistä, niin tosiaan niin kuin aloitteen tekijöiden edustaja totesikin, että tupakan mukana polttaminen tai muuten polttaminen on varmastikin käyttötavoista haitallisin sen aiheuttaman vaurioiden vuoksi keuhkoihin. Mutta tosiaan käyttötapoja on monia, ja muistaakseni jopa THL on tehnyt tutkimuksen, verkkotutkimuksen kyselyn huumeita käyttävien henkilöiltä, mikä on se yleisin käyttötapa, niin kyllä se on tosiaan polttaminen tai höyrystäminen, eli Suomessa ei hirveän paljon näitä
valmisteita tai muita käytetä, mutta siinä ei ole tehty muistaakseni eroa siitä, onko kysymys ollut vastaajan itsensä mukaan päihdekäytöstä tai lääkkeellisestä käytöstä, mutta kyllä käyttötavalla on vaikutusta siihen terveysriskeihin. Näin, ja nyt täällä vielä nousi yksi käsi ilmaan, ja se oli edustaja Vigeliuksen käsi, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Kysyisin vielä varmaan sitten loppuun, että hieman tästä tematiikasta, mistä jo aiemmin puhuttiin, eli tavallaan porttiteoriasta tai johtaako yksi laillistaminen toiseen, niin kysyn tavallaan prosessien ja todennäköisyyksien kannalta sitä, että jos Suomessa päätettäisiin tavallaan linjata, että puhutaan semmoista ehkä yleisestä mielenmaisemasta huumepolitiikan suhteen, suhtautumisessa päihteisiin, huumeisiin, niin jos meillä päätettäisiin vastata kannabiksen laajaan käyttöön ja myös niihin haittoihin sillä, että me laillistetaan se, niin eikö sitten sellainen toimintatapa ohjaisi, velvoittaisi, todennäköistäisi sitä, että niin suhtauduttaisiin myös tulevaisuudessa, esimerkiksi jos amfetamiinin tai kokaiinin käyttö lisääntyisi tulevina vuosina sille tasolle, että 20% on jossain kohtaa elämäänsä kokeillut, kuten nyt kannabiksen kohdalla on tai jopa enemmänkin. Eli eikö se loisi jonkinlaista oikeuskäytäntöä tai poliittista kulttuuria tai esimerkiksi meidän viranomaisten kannanottoja siihen suuntaan, että Suomessa on harjoitettu tällaista politiikkaa ja siksi ei olisi perusteltua tulevaisuudessa ajatella, että amfetamiini tai kokaiini käytön lisääntyessä jätettäisiin edelleen sinne huumausainekategoriaan ja siten laittomaksi. Näin. Tehdään vastauskierros yllättäen käännetyssä järjestyksessä ja Tolvanen aloittaa. Joo, ei se nyt varmaan ihan noinkaan kyllä mene, että toki kannabis varmaan tässä nyt on erilainen aine verrattuna noihin mainittuihin, mutta kyllähän se keskusteluun varmaan tuli sitten tämä kysymys siitä, että amfetamiinin käyttö käyttää jotain muuta ainetta kuin kannabista huumaavassa tarkoituksena voisi esittää saman kysymyksen. Käytetään sieniä huumaavassa tarkoituksessa. Yhtä lailla niidenkin huumaava käyttö on rangaistavaa. Niin kyllä se saattaisi tämän kysymyksen kyllä nostaa, että vaikka täällä nyt kuinka on sanottu, että tietysti tässä nyt on kysymys vain kannabiksen laillistamisesta, mutta se olisi huono argumentti, että jos rikotaan lakia, niin säädetään sitten vapaaksi. Kyllähän meillä erittäin paljon kaupastakin varastetaan tavaraa, mutta ei vissiin kukaan ole ehdottanut sitä, että kaupasta anastaminen tehtäisiin lailliseksi. Että minusta se ei voida niin yksioikoisesti ajatella niin, että tietyn aineen laillistaminen johtaisi siihen, että muutkin sinne paljon haitallisemmat aineet säädettäisiin vapaasti tai säännellysti myytäviksi laillisilla markkinoilla. Näin. Ja Nuotio. Joo. Ekanakin niin mä sanoisin just, että on varmaan ihan selvää, että eihän Suomen kannata olla, eikä Suomi voi olla niin kuin semmoinen joku ensimmäinen maailmassa, joka lähtee tekemään jotakin ihan radikaalia uusia asioita. Mutta tämä kysymys, sanotaanko, että se iso trendihän on ollut myöskin tässä kansainvälisessä sääntelyssä se, että sieltä Nixonin ajoista tosiaan, niin sieltähän tämähän oli siis osittain liittyy ihan tähän hippiliikkeen torjumiseen ja muuta, siis tämä, kun tämä kysymys tästä kannabiksen käytön rangaistavuudesta ja nämä asiat tuli niin kuin Pohjoismaihin, niin se oli se kansainvälinen trendi ja Pohjoismaat oli tosi tiukkoja, otettiin tämä totaalikielto ja tämä huumevapaan yhteiskunnan niin kuin, tavallaan maali. Nyt tämä on murentumassa tavallaan, tai tämä huumeiden vastainen sota, niin ymmärretään nykyisin, että nämä käyttäjät on niin kuin sen uhreja. Että meidän täytyy parantaa sitä käyttäjien asemaa. Ja valitettavasti just näiden kovien huumeiden osalta niin ei oikein ole mitään vaihtoehtoja. Eli se on väkisinkin tietyllä tavalla järjestäytyneen rikollisuuden käsissä olevaa kuviota. Mutta mä en niin kuin millään tavalla näe, että tämä olisi joku että se, että me tätä mietitään, niin tämä olisi vaarallinen esimerkki siitä, että kohta kaikki huumeet on laillistettu. Itse ehkä itse omana käsityksenä sanoisin, että meidän pitäisi yrittää tätä meidän elämää jotenkin ajatella sillä tavalla, että ihmiset ei
tarttisi niitä huumeita niin paljon. Meidän pitäisi olla niin kuin yhteiskunta ja ihmisten elämästä niin kuin tavallaan tukea heitä ja kyllä tämä huumeiden käyttöön putoaminen, varsinkin sitten näissä kovissa huumeissa, niin se on semmoinen valtava syrjäytymisen tie ja traaginen asia, ja ne huumesodan uhrit löytyy sieltä. Kiitos, ja Sainio. Kiitos puheenjohtaja. Poliisilla tietenkään ei ole mitään tämmöistä tilastoa tai mittausta siitä, että miten tämä vaikuttaisi toinen toisiinsa, mutta niin kuin yleisen niin kuin kokemuksen perusteella ja sen niin kuin poliisitoiminnan näkökulmasta katsottuna se niin yleinen tämmöinen niin kuin suvaitsevaisuus nimenomaan kannabista kohtaan kadulla on niin kuin löyhentynyt paljon suhteessa nyt vaikka 10 vuoden takaisin. Yhä nuorempi väki ajattelee sen niin, että ei se ole mitään. Se tavallaan se markkinointi siitä, että kannabis on hyvästä ja alkoholi on pahasta, niin se on mennyt aika hyvin läpi tuonne niin kuin käytännön tasolle. Ja niin sitä niin kuin ajatellaan, ja toki viranomaisetkin on seurannut siinä tilanteessa siinä mielessä, että tämä rangaistavuus eli huomautukset ja pienet sakot on tullut tähän käytäntöön mukaan. Ja se on ehkä muuttanut sitä markkinaa ja tilannetta ja ennen kaikkea sitä yleistä suhtautumista oikeastaan kaikkiin huumausaineisiin. Ensin kannabikseen, mutta myöskin sitten erilaisiin lääkeaineisiin ja muita, mitä liikkuu Helsingin kadulla älyttömiä määriä tänä päivänä. Ja sitten se toinen asia, mikä on nyt huomattu, on se, että kokainin käyttö niin kuin Helsingin yössä, niin se on ohittanut amfetamiinia muutama vuosi sitten. Niiden määrät on ihan valtavia. Ja se, että mulla ei ole antaa mitään tilastoa tai mä en pysty muuta kuin oman kokemuksen perusteella päättelemään, että yleinen mielipide huumeiden käyttöön on alentunut tai suhtautuminen on keventynyt sen suhteen, että ne ei ole iso ongelma ja sen jälkeen on markkina kasvanut esimerkiksi kokainin osalta huomattavasti. Se, että liittyykö ne toisiinsa vai ei, en pysty väittämään niin kuin millään tieteellisellä tasolla, mutta kokemuksen kautta voisin sanoa, että tästä nimenomaan on kyse. Eli markkina kasvaa voimakkaasti huumausaineilla koko ajan ja kaikki toimet, mitä me itse tehdään tai lainsäädännöstä tehdään siihen suuntaan, että me vapautetaan markkinaa johonkin suuntaan, niin tulee suurella todennäköisellä kasvattaa tätä muuta markkinaa niin kuin samassa suhteessa. Kiitos. Kiitos, ja Sanna Kailanto. Kiitos puheenjohtaja. On hyvää pohdintaa ja hyvä kysymys. Eli että ollaanko tässä samassa keskustelussa sitten, ehkä meillä se on vielä kaukaista, kun keskustellaan vasta tästä kannabiksesta, mutta olisi mielenkiintoista tietää, onko tästä asiasta keskusteltu kenties Kanadassa tai Yhdysvalloissa, jossa tämä laillistamisliike kannabiksen osalta tai laillisten markkinoiden luominen kannabiksen osalta on jo tehty. Mutta kuten sanoin, niin asenteet kannabista kohtaan on ainakin meillä suomalaisilla ja varmaan maailmallakin niin on kuitenkin hyvin erilaiset kuin muihin huumausaineisiin. Osin voidaan ajatella, että se on ihan perusteltu kysymys. Kyllä ne samat perusteet, mitä ehkä tässä kansalaisaloitteessa on esitetty kannabiksen laillistamisen puolesta, niin sopisivat muihinkin huumausaineisiin. Niiden yleisyys, miten paljon käytetään, perusoikeuksia, rikollisuuden vähentämistä, samat perustelut sopisi niihinkin. Toisaaltaan sitten täytyy miettiä, että se raja täytyy vetää jonnekin muualle, jos se halutaan vetää se raja, eikä haluta keskustella myöskin niistä muista. Eli sitten täytyy lähteä miettimään, että onko kannabis tosiaan haitoiltaan sitten niin paljon pienempi, että se voidaan erottaa niin kuin näistä muista huumausaineista. Eli mihin se raja niin kuin vedetään. Jotkut maathan rangaistuksissaan ovat jo vetäneet näitä rajoja, eli kun annetaan rangaistuksia huumausainerikoksista, niin eri huumeilla on erilainen rangaistusasteikko, saattaa muuten olla, että se on Suomessakin. Eli kyllä niin kuin meilläkin vedetään jo lainsäädännöllisesti eroa, että kaikki huumeet eivät ole niin kuin samalla linjalla. Eli siinä mielessä ehkä mäkin näkisin sen niin, että ei se automaattisesti silti välttämättä tarkoita sitä, että sen saman keskustelun edessä on, joskin tosin monet näistä perusteluista sopii toki myös muihin huumeisiin kuin vain kannabikseen. Näin, ja nyt vielä aloitteen tekijät Cole Thomas. Kiitos oikein paljon ja haluan kiittää kansanedustajia ja puheenjohtajaa paljon tästä tilaisuudesta. Täällä on ollut mukava olla. Kiitos edustaja Vigeliukselle tästä kysymyksestä. Tutkija Aleksi Hupli on kutsunut tätä niin sanotusti politogeeniseksi porttiteoriaksi, eli jotkut tällaiset poliittiset päätökset saattavat johtaa muihin päätöksiin. Kuvasi tätä, kun kannabiksen dekriminalisointialoitteen yhteydessä THL otti kantaa ei vain kannabiksen dekriminalisointiin, vaan kaikkien laittomien päihteiden dekriminalisointiin.
olen itse kannabispolitiikan asiantuntija, eli en voi kertoa teille, miten kaikkia muita päihteitä kannattaa välttämättä säännellä, mutta tähän Vigeliuksen kysymykseen, että jos me vastaamme tähän laillistamisella, niin eikö se ohjaisi, että näin suhtaudutaan tulevaisuudessa muihin aineisiin, niin ehkä. Tällä hetkellä siis Kolumbian presidentti esimerkiksi otti kantaa kokaiinin laillistamisen ja sääntelyn puolesta. Sen takia, koska kokaiinin laittomat markkinat ovat korruptoineet kokonaisia yhteiskuntia aivan totaalisesti. Ja Etelä- ja Keski-Amerikassa maat ovat menettäneet niin kuin kontrollin. Siellä kartellit, ne saavat niin paljon rahaa, kun länsimaalaiset käyttävät kokaiinia, että siellä valtiolla ei ole enää mitään valtaa. Amsterdamin pormestari on vaatinut samaa isossa koalitiossa monien pormestarien kanssa, joten ehkä tämä keskustelu joskus tulee. Ehkä vertaisin, että miettikää, jos kofeiini olisi laitonta. Kahvin kieltolaki on ollut Suomessa Ruotsin vallan aikaan. Jos kahvi olisi edelleen laitonta, niin emme me käyttäisi sitä mietona kofeiinijuomana työntekoa varten, vaan se olisi vahvaa valkoista pulveria, jota vedettäisiin Helsingin yökerhoissa nenään. Sehän on, miten kofeiinia käytettäisiin, jos se olisi laitonta. Eli se kieltolaki on yleensä se, joka johtaa ongelmien kasvuun. Te ymmärrätte varmasti tämän todella hyvin alkoholin kohdalla, miten se alkoholi, jota käytettiin, muuttui paljon vahvemmaksi. Ihmiset saattavat menettää näkönsä sen takia, kuolla paljon helpommin sen käyttöön. Psykoosit lisääntyivät, koska siis alkoholihan aiheuttaa psykooseja myös, ja järjestäytynyt rikollisuus rikastui. Kannabis on vähän erilaisessa asemassa oleva päihde, ainakin tällä hetkellä. Se on lääke, jota käytetään reseptillä muualla maailmassa oireisiin, joista suuri osa suomalaisista kärsii elämänsä aikana. Se on selkeästi käytetyin laiton päihde ympäri maailmaa. Kuten sanoin esityksessä, niin 70% EUn sisällä tapahtuvista takavarikoista liittyy nimenomaan kannabikseen. Koska se on selkeästi käytetyin laiton päihde, niin sen takia liittolaisemme lopettavat sen kieltolain. THL:n luokittelu on eri aineiden vaarallisuudesta, jossa kannabis on luokiteltu selvästi vähemmän vaaralliseksi kuin esimerkiksi alkoholi- ja tupakkatuotteet. THL:n riippuvuutta aiheuttavien aineiden vertailussa kannabiksen kokonaispisteet ovat 8, samat kuin kofeiinilla, kun taas tupakkatuotteiden kokonaispisteet ovat 20, alkoholin 23. THL arvioi kannabiksen haittapotentiaalin myöskin muita tarkasteltuja aineita matalammaksi sekä kannabiksen päihdyttävyyden puolet alkoholin päihdyttävyyttä matalammaksi. Toivottavasti teille ei koskaan tule mitään aloitteita alkoholin kieltolain puolesta, koska THL olisi varmaan velvoitettu ottamaan kantaa sen puolesta. Ja kannabistahan ei alun perin kriminalisoitu terveyshaittojen takia, vaan kuten professori Nuotio tässä sanoi, se liittyi Nixonin sisäpolitiikkaan, jossa hän halusi stigmatisoida ja hiljentää poliittiset vastustajansa. Ja tämä kieltolaki tuotiin YK:n kautta tänne Suomeen. Toivonkin, että kuulisitte tässä prosessissa myös historioitsijoita, jotta ymmärrätte, miten tähän nykyiseen kieltolakiin ollaan päädytty alun perinkin. Kannabiksen kieltolaki lisää haittoja yksilöille ja yhteiskunnalle. Siksi liittolaisemme lopettavat tätä tällä hetkellä. Vain sääntelyllä voimme poistaa kieltolain haitat ja minimoida kannabiksen käytön haittoja. Toivon, että harkitsette tätä erittäin vakavasti. Kiitos paljon. Näin. Kiitoksia kaikille asiantuntijoille ja edustajille ja muille, ketkä verkon välityksellä tätä keskustelua seurasitte. Nyt ei enempää puheenvuoropyyntöjä näy eikä kuulu, joten päätän keskustelun tällä erää tähän, mutta että valiokunta toki jatkaa aiheen parissa ja tulee kuulemaan lisääkin asiantuntijoita. Mennään esityslistan kohtaan 4 muut asiat. Oliko meillä muita asioita tänään? Ei näytä olevan. Kohta 4 kiinni. Kohta 5. Seuraava kokous ja valiokunnan seuraava kokous on perjantaina 31.5. kello 9 ja se ei ole täällä, vaan siellä lakivaliokunnan normaalissa kokoushuoneessa. Tämä kokous on päättynyt. Kiitokset.